Jari, sä täytit 3 päivää sitten 50 vuotta, onneksi olkoon. Kiitos. Ja sulle tuossa, oliko se 2019, eli noin 6 vuotta sitten, 6-7 vuotta sitten, sulle annettiin ainoastaan 1-3 vuotta eliaikaa. Sä oot elänyt niin kuin omassa elämässä aika semmoista niin kuin kovaa ja näkyvää elämää tietyllä tapaa, niin nyt kun sä oot 50 ja oot tavallaan, voisi sanoa tämmöisellä toisella kierroksella niin sanotusti, niin mitä sä haluat seuraavaksi rakentaa? Mitä sä haluat jättää jälkeen tässä vaiheessa elämää? Toi on kyllä hieno kysymys, mutta myös vaikea kysymys. Joo, siis tässähän on ehtinyt tekemään paljon asioita ja on saanut elää niin kuin mä oon sanonut useasti, että on saanut elää sitä tavallaan mun unelmaa. Mä oon saanut käydä reenaamassa ympäri maapalloa, mä oon saanut kilpailla, mä oon saanut mun semmoisen idolien kanssa treenata, jutella, toimia, matkustaa. Tosi hienoa elämää. Niin kuin semmoista sitä unelmaa, mitä niin kuin silloin nuorena poikana vasta-alkaneena kehonrakentajana, mistä niin kuin unelmoi, haaveili. Mä oon saanut elää sitä. Mä oon saanut rakentaa sit kuitenkin sen ympärille voimakkaasti myös bisneksen talouden. Niin mitä tulevaisuus? Niin, mä oon kumminkin tietyllä tapaa tyytyväinen, tai oikeastaan on todella tyytyväinen siihen, mitä tällä hetkellä on. Elämässä on haasteita, niitä on ollut, mutta niitä varmasti myös tulee. Ja niin sehän on se yksi ehkä tämän hienous tässä näin, että niitä tulee ja niitä sitten ratkotaan, mutta nyt kun on 50 taulussa, niin mä itse asiassa sunnuntaina mä sitä niin kuin mietin, että nyt on 50. Ja ihan semmoinen, varmaan jokainen 30-vuotias ajattelee, että 50-vuotiaan elämä on ohitte. Tai jo aikaisemminkin, mutta eihän siinä nyt kumminkaan niin kuin tapahtunut yhtään mitään. Mitä siinä tapahtuu? Toisaalta taas mä oon niin kuin, totta kai tuo, mitä se tuossa sivusitkin, että 2019 tilanne ei ollut mikään iloinen ja ennuste tuli. Totta kai haluan tässä täsmentää ja tarkentaa sitä, että näin sanoi kardiologi, jos lääkitys ei ala toimimaan. Lääkitys alkoi toimimaan, mutta siinä kun sä olet siinä lavetilla selälläsi ja sulle sanotaan niin, että sä et ota sisään mitään muuta kuin sen yhden lauseen. Niin fiksu tai ymmärtäväinen minä en ole, että mä olisin mitään muuta ymmärtänyt siinä, kun mulle sanotaan niin. Sehän iski sinne takaraivoon mutta kuitenkin joo, nyt tilanne on hyvä ja stabiili ja niin kuin mä tiedän, voisinko mä sanoa, että mä oon jatkoajalla vai millä lisäajalla, mutta siis mä niin kuin, jotenkin voisi sanoa, että mä oon aika janonen. Mä tiedä, mitä tapahtuu tulevaisuudessa ja en tiedä sitä niin kuin elämän suhteen kokonaisuutena, en tiedä bisneksen kanssa suhteen tehdään. Mä tykkään enempi tänä päivänä. Mä oon paljon miettinyt sitä siis. Jos mietitään sitä, että mihinkä kaikkeen mä lähden mukaan, mitä mä lähden tekemään. Nyt puhutaan bisneksestä. Niin joo, se, että mä lähden kaikkeen mukaan, mitä on hemmetin kiva tehdä. En enää sitä, että mä kalkuloidaan, vedetään Excel-taulukoita ja katsotaan, tuolla saadaan tommonen, ajatellaan sitä vain sitä tuottoa siinä. Se ei enää tänä päivänä ole se juttu, vaan se, että mun mielestä on kiva, mä oon valmis lähteä tekemään jotain juttua, minkä mulla niin löytyy semmoinen suuri into. Vaikka kuntosalimaailma. Ei kuntosalibisnes ole mikään semmoinen, että sitä rahaa tulee isosta ikkunasta ja niin poispäin. Eikä varsinkaan sillä mentaliteetillä, mitä mä haluan kuntosaleja vielä. Että mä haluan, jos rahaa tulee, niin sitä kehitetään. Parannetaan. Mutta se on hemmetin mielenkiintoista. Onko tämä muuttunut, ehkä tämä suhtautuminen tämmöiseen, että haluat enemmissä määrin tehdä asioita, mitkä on jollain tavalla
missä on se intohimo mukana, eikä vaan mieti kaikkia rahan kautta, niin onko tämä tullut iän mukana vai oliko se 2019 semmoinen jollain tavalla pysäyttävä hetki, kun älysit, että ei täällä nyt ollakaan ehkä ikuisesti ja se kaikki raha, mitä keräät, niin ei sitä sinne niin kuin hautaan voi viedä. Siis muutti se paljon. Tai se sanotaan, niin kuin se ei muuttanut se mun sairastuminen, vaan se isoin tekijä oli mun äidin sairastuminen. Äiti sairastui 2019. Nämä kaikki tapahtui samaan aikaan. Äiti sairastui yllättävän aggressiivisen syöpään, joka sitten huomattiin vähän liian myöhään ja sitten totta kai ajattelet, tai minä ajattelen siinä kohtaa, että ei hätää, että kassa on kunnossa ja laitetaan äitiä eteenpäin hoitoon, että saadaan lisää peliaikaa. Ymmärräsin totta kai sekin, että välttämättä ehjäksi ei saada, mutta se, että saadaan 1-2 lisää vielä aikaa ja sitten kun mulle ilmoitetaan, että ei ole mitään tehtävissä, ei millään rahalla ole enää mitään tehtävissä, niin totta kai se muuttaa sitä sun ajatusmallia. Että minkä takia sä pidät, en puhu summista, mutta mäkin pidin ihan hyvää puskuria koko ajan. Semmoista niin kuin ylimitoitettua puskuria. Ja nyt mulla on paikka, mihinkä mä käytän sen. Niin siinä vaiheessa rahalla ei ole mitään voimaa, ei mitään tehoa. Niin kyllähän se niin kuin muuttaa sitä. Sitten kun ollaan siinä ison asian edellä, niin eihän siitä ole mitään hyötyä. Ei siitä ole mitään hyötyä. Tai ei voi sillä lailla sanoa, totta kai aina joo, mutta sitten ei sillä kumminkaan tee mitään. Kyllähän se muutti. Muutti siinä mielessä niin kuin aika paljonkin. Totta kai onhan raha niin kuin, ja puhutaan bisneksestä, niin ihan bisneksen perusasia on se, että se on tuottavaa se yrittäminen tai se toiminta. Se nyt on selvä asia. Mutta kyllä se muutti paljon. Kyllä se muutti ja tänä päivänäkin näkyy vahvasti se, että mä oon todella tyytyväinen, jos mä pystyn laskuni maksamaan ja nälkääkään jonkun vasta näkyy, niin en ole nähnyt hirveästi. Kyllä se vaikutti paljon. Oliko silloin niin kuin ehkä ennen sitä tapahtumaa ja nuorempana niin jotenkin kyse enemmän siitä rahasta ja tavoittelusta, että koko aika halusi tehdä asioita, jotta pääsee tietyllä tapaa seuraavalle tasolle, että se ehkä tietynlainen intohimoista tekemistä kohtaa oli erilaista silloin, mitä nykypäivänä? No, kyllä mä väitän, että mulla on intohimo ollut niin kuin tehdä asioita, mutta mä oon tästäkin puhunut kyllä aikaisemmin ja niin kuin sanonut, että mä olin silloin vielä suht nuori, kun meillä lähti hommat etenee. Ja sitten kun yhtäkkiä sulle rupeaa tulemaan, ja sitä tulee ja tulee, enkä puhun nyt kumminkin kuukausitasolla laskutin hyviä summia. Normaali ihmisen vuosipalkka kertaa 3-4, niin vähän se jumalauta, se päähän menee sekaisin. Vaikka sä kuinka yrität, niin onhan se ihan selvä. Ja siinä tavallaan semmoinen nälkä, halu kasvaa koko ajan eteenpäin ja niin kuin sä haluat enemmän ja niin poispäin, että kyllähän se niin kuin, mä väitän, että harvassa on ne, joka ei tavallaan, sillä sun oma työ alkaa yhtäkkiä tuottaankin. Sä teet niin kuin superhyvät nousut. Niin kuin, en puhu nyt luvuista, en puhu tässä näin, mutta se mitä esimerkiksi Fitfarmin aikana, miten me lähdettiin kehittyyn, niin siinä oli se liikevaihdon kasvu, niin jos puhutaan jotain termistöä, niin se oli niin kuin semmoinen, se ei ole enää hallittavissa. Kyllähän se siinä kohtaa käytiin vähän nostaa laukkua ja tehtiin vähän kaikkea ja vähän näytettiin. Ja se on, kyllähän sen periaatteessa, ei sun tarvitse avata kuin sosiaalinen media ja katsoa sieltä, jos joku on, niin kyllähän se sieltä jollain tavalla, eikä siinä ole mitään väärää, en sitä sano, mutta kyllä se niin kuin tällä jälkikäteen ajateltuna, että
katot esimerkiksi sun kauppias, siellä on LV:tä, kenkää, laukkua, sun muuta, mitä sä et ole käyttänyt vuosikausiin, niin kyllä sitä silloin ne oli tärkeitä juttuja. Niin, kyllä se varmaan helposti ajaa semmoiseen tietynlaiseen hedonistiseen juoksumattoon, missä sitten pyrkii vaan koko aika saamaan enemmän ja siitä on niin kuin hankala hypätä pois ennen kuin käy jotain tämmöistä. Joo, kyllähän se, onhan se ihan selvä asia. Tunna Milonov, kun oli vieraana tuolla viime vuoden puolella, niin puhuttiin, kun hänhän työskenteli niin kuin suurimpia intohimojensa parissa, niin kuin tämä Adventuresin, joka matkustelee ja niin kuin saa kuvata. Hänen 2 suurinta intohimoa, matkustaminen ja kuvaaminen, niin hän sitten lopulta tämä hänen intohimojen parissa työskentely ajoi hänet burnouttiin, tosi pahan niin kuin loppuun palaamiseen. Niin hän oli määritellyt sitten siinä palautumisprosessissa tämmöisiä käsitteitä, kuten intohimo ja kunnianhimo, niin hän puhui siitä, että niin kauan kuin se työ oli intohimoista, niin hän oli läsnä sitä tehdessä, hän silloin nautti sen tekemisestä ja silloin se ei ollut kuormittavaa, mutta sitten jossain vaiheessa se intohimo muuttui kunnianhimoksi, jolloin se itsessään työ saattaa tietyllä tapaa olla merkityksellistä, mutta siinä poistuu siitä hetkestä ja kaikessa on kyse tulevaisuudesta. Eli siitä, että mitä kaikkea tästä voi tulla, mihin me ollaan menossa, kuinka paljon tämä voi kasvaa, eli ei enää osa nauttii itsessään tietyllä tapaa hetkessä siinä tekemisestä, vaan mieli pyrkii hakeutumaan sinne tulevaisuuteen. Niin miten tässä teikäläisen tapauksessa pystyykö aistimaan ehkä vähän samanlaista, että se jotenkin se 2019, kun tuli näitä hankalia asioita, niin se jotenkin palautti taas sen tilanteen siihen, että jotenkin ymmärsi, että niin, että lopultahan tässä onkin kyse vaan tästä itse tekemisestä. Ja se on mukavaa. Varmasti, koska silloin niin sanottuun pahimpina hetkinä, niin mun yksi isoimpia unelmiahan oli laittaa oma kuntosali. Se oli semmoinen niin kuin tavallaan, ja sittenhän se tuli niin kuin, totta kai kun siinä se oma niin sanottu kilpailuura haudattiin, ja kun se haudattiin, tavallaan mä olin jo sitä itse miettinyt, että miten mä teen sen, että mä haluaisin jonkun vielä yhden dieetin ja esiintyä, en kilpailla välttämättä, mutta tavallaan, en tiedä kuulostaako tyhmältä sanoa, mutta kuitenkin muakin seurannut monet ihmiset, niin vielä kerran tehdessä ja sanoa kiitos. Mutta se tavallaan sitten, kun se päätös tuli muualta kuin itseltä, lopullinen päätös, niin se oli hankala, niin sitten tavallaan se kuntosali, se oli mulle sitten se heräs niin kuin, että mutta siinä oli myös sitten osana semmoista, että mä haluan perustaa kuntosalin ja mä pystyn sitten myös muille tarjoamaan mahdollisuutta, paikan, missä pystyy harjoittelemaan ja rakentaa niille semmoisen mun unelmakuntosalin. Ja mä tiesin sen, että jos se tyydyttää mun tavallaan ne tarpeet ja se kokonaisuutena, niin se varmasti myös monet muutkin siitä tykkää. Joo, kyllä mä tuossa näkee niin kuin paljon. Samahan se oli, kun puhuin äsken Jutan kanssa, kun Fitfarm aikanaan lyötiin pystyyn ja lähdettiin tekemään, oli superdiettiä ja oli kaikkea. Niin tavallaan, joo, mä näen tuossa sen, koska sit mun intohimo kuitenkin, kun puhutaan valmentamisesta, on vähän siellä keihään kärjessä, tehdä kilpailijoita, luoda kilpailijoita, viedä kilpailijoita eteenpäin. Ja sitten kun sä teet sitä laihdutushommaa, niin onhan se eri. Niin tavallaan sitten kun teki sen tietyt vuodet, niin sittenhän mä lähdinkin NS omilleni, lähdin viemään omaa Pau-brändiä siitä. Ja siinä ei ole mitään dramatiikkaa. Jutan kanssa edelleen ollaan erittäin läheisiä ja siinä ei tapahtunut semmoista, mutta tavallaan se tuli tässä samaan aikaan. Eli varmastikin nyt kun tällään tässä keskustellaan, niin huomaan kyllä niin kuin näitä juttuja, että sitten halusin lähteä vaan tekemään sitä pois siitä puhtaasta laihdutusbisneksestä tai hyvinvointibisneksestä, vaan sinne niin kuin enempi sitä, niin kuin sitä, mitä itsekin on tehnyt vuodet, missä mä haluan, niin että ihmiset kehittyy niin fyysisesti myös niin kuin henkisestikin, mutta tavallaan se, että se ei ole sitä pelkkää sitä suurta massaa. Millaista aikaa se 2019 oli sulle henkisesti, kun monta hankalaa asiaa tapahtuu samanaikaisesti?
No olihan se vaikeaa. Olihan se vaikeaa ja varsinkin se 2019 on todella niin kuin, semmoinen turbulenssivuosi. 2019, 18. päivä helmikuuta syntyi Robin. Ja sehän on totta kai yksi, jos mä niin kuin kaikki mun elämän tapahtumat tähän näin, niin mulla on 2 niin kuin superjuttua siellä. Toinen on tapahtunut 17 vuonna ja toinen sitten 19 vuonna, ne poikien syntymät. Mutta sitten siitä se lähti sitten niin kuin olotila. Kesällä se niin kuin paheni ja mähän kävin lukemattomia kertoja lääkäreissä ja kaikista muuta tavalla. Mun hoidettiin ensin niin kuin tämmöisenä uupumusmasennuksena. Ja sitten kun sä saat semmoisen diagnoosin ja sitten sä istut tässä tällä ja mietit, että ei mua masenna mikään. Että mulla on niin kuin periaatteessa kaikki asiat on kunnossa. Mulla on talous kunnossa, työt kunnossa, perhe on, kaikki on niin kuin hyvin. Että niin kuin, mua ei masenna mikään, mutta mä voin ihan helvetin huonosti. Ja siinä ei tullut sitä selvyyttä se päivä silloin, kun sä selvisit, että mistä tämä olo johtuu. Kun sä niin kuin yrität selittää, että mulla on huono olla, että mä en saa hengitettyä ja mulla on niin kuin vatsa on kipeä ja niin poispäin. Ja sitten sanotaan, että se on paniikkikohtaus. Se on niin kuin paniikkihäiriö. Että laita kättä veden alle, kuuman veden alle ja ei se auta mitään. Ja sitten oli se, että mä en pysty enää nukkumaan ja valvoin lukemattomia päiviä putkeen. Niin totta kai se pelkästään se vaikuttaa siihen, että se, jos se ei ole ikinä ollut niin kuin kaikkein terävin kynä sieltä penaalista, niin sitten ei todellakaan ollut. Ja oli se vaikea vuosi. Mutta se tavallaan kaikki laukesi siihen, sit kun tuli se jyrkkä diagnoosi, koska sitten selvisi, että miksi mä voin näin, miksi mä käyttäydyn näin. Koska se, että sä et nuku, sulla on tosi hankala olla, niin vaikuttaahan se siihen sun ympäristöön siellä kotonakin. Kyllä siinä niin kun, parisuhde oli siinä vaiheessa aika kovilla, mutta sitten tavallaan se ymmärrys itselle, miksi tämä, ja sitten taas ymmärrys muille läheltä tietää, että mistä tämä johtuu, niin se tavallaan laukasi niin kuin sen, ja se helpotti välittömästi sitä tilannetta. Mutta se on vuosi, mitä en varmasti unohda koskaan. Niin on se tietenkin raskasta varmasti kuulla se, että on näinkin vakavasta asiasta kyse, mutta samaan aikaan se varmaan helpottaa siinä mielessä, että saa selityksen niille omille oireille. Se helpottaa tosi paljon. Kyllä on monessakin asiassa se, että sulla on joku tilanne ja sä et tiedä, mistä se johtuu. Sitten kun se löydetään, sitten päästään purkaan. Ihan sama niin kuin kun puhuin tuossa alussa, että meidän elämässä tulee haasteita, tulee ongelmia. Ihan jokaiselle meistä varmasti tulee niitä, mutta sitten kun tulee se haaste, niin sitten tiedetään, mitä voidaan tehdä, reagoida, tehdä kaikkensa sen eteen, että pystytään se haaste purkamaan tai ongelma poistamaan niin hyvin kuin mahdollista. Mutta ennen sitä, kun se on se haaste tuossa, niin meillä on helvetin vaikea sitä lähteä poistamaan. Joo, voidaan sanoa, että voi pelata etukäteen varvan päälle ja tähän ei tule, mutta kyllä elämä, voin sen sanoa tällainen nyt 50 vuoden kokemuksella, että kyllä se heittää sieltä välillä ihan semmoisia, että mihinkään ei niin kuin ole ikinä varauduttukaan. Niin, näin se on. En muista näitä erinäköisiä lakeja, niin tälläkin lailla on joku nimi, että kaikki asiat menee niin kuin tietyllä tapaa kerralla huonosti. Että ne, silloin kun joku asia menee huonosti, niin kaikki menee samanaikaisesti. Niin tuossakin tapauksessa niin kuin pelkästään yksi noista tapahtumista oli se raskas, että niin kuin äitillä todetaan syöpää tai että itsellä on tämmöinen diagnoosi, että annetaan 1-3 vuotta elinaikaa ja sitten se, että sulla on vielä niin kuin samaan aikaan syntymässä lapsia ja toinen on syntynyt pari vuotta sitten, että tiedetään, että kuinka raskasta se aika on, niin se on varmaan niin kuin aikamoinen. On se aika myllerys. Siinä tuossa nyt palataan vielä siihen silloin, kun itsellä oli se tavallaan se äidin prosessi siinä, niin se teki mulle sen, että tavallaan mä työnsin sen oman pahan olon ja
hankaluudet. Mä työsin sen sivuun siinä, koska tavasta tuli sitten rinnalle vielä niin kuin isompi asia. Varsinkin siinä kohtaa sitten, kun tuli se tieto, että nyt vain odotellaan. Ja kaikki tapahtui niin kuin kuitenkin muutaman kuukausi. Sitten lopussa siinä oli enää viikkoja, sitten lopussa päiviä. Niin sitten kun sä olet siellä saattohoidossa mukana, niin et sä silloin niin kuin muistan niitä aikoja, siellä kun oltiin, muistan siis hämärästi niitä aikoja, että aina jonkun piti muistuttaa, että hei, tänään pitäisi syödä jotain. Ne kaikki tämmöiset niin kuin fyysiset tunteet, ne kyllä niin kuin, ne vaan katos. Ei semmoisia ollut. Että kyllä se on. Mä uskon, että jokainen, joka on siellä paikassa ollut ne viimeiset päivät, tietää, mistä mä puhun. On tämmöistä sanontaa, joskus tässäkin podissa useampaan kertaan toistanut, mihin pyrin itse uskomaan, mikä on varmasti silloin hankalia aikojen keskellä mahdoton jotenkin ymmärtää ja uskoa, mutta sitten jälkeenpäin se usein osoittautuu monessa tapauksessa todeksi. Ja se lause on niin kuin englanniksi menee, että everything happens for you, not to you. Eli ne kaikki myös hankalimmat, ikävimmät asiat, kun niitä jälkeenpäin tarkastelee, niin pystyy huomaamaan sen yhteyden, että minkä takia tämä asia piti käydä läpi. Niin mitä ajatuksia tuommoinen lause herättää noihin aikoihin? Että koet se, että ne jotenkin sinun piti käydä ne läpi, jotta se muutuit semmoiseksi ihmiseksi, joka se tällä hetkellä oot? Varmasti siis allekirjoitan sen, niin kuin, että se kyseinen vuosi muutti paljon ajatusmallia ja muutti minua. Et se on selvä. Totta kai niin kuin se, että että äidin piti poistua, niin siitä on nyt se jo vuosikausia, 6 vuotta, niin en mä vieläkään ymmärrä, että miksi. Tai siis ymmärrän, miksi näin tapahtui, mutta se, että miksi juuri hänelle. Että enkä tule varmaan koskaan sitä niin kuin, ei voi sanoa, että eihän meitä nyt voida laittaa mihinkään arvojärjestykseen, että kukaan kellään on arvokkaampi elämä ja kaikki on yhtä arvokasta, mutta kyse on omasta äidistä. Ja silloin se muuttaa vähän sitä ajatusmallia. Et se on mutta kyllä mä niinku sen mä uskon niinku, kyllä vakaasti siihen, että kaikilla niinku, mitä me koetaan, mitä me kohdataan, niin on joku tarkoitus. Ja siitä kun selviää, niin sä olet vahvempi, sä olet parempi. Niin, näinhän se on. Ja ei tuommoisia tilanteita tietenkään, niillä ei välttämättä todellisuudessa ole mitään oikeaa syytä, minkä takia näin piti käydä. Että varmaan se on semmoinen mentaalinen malli, mikä auttaa niiden hankalien hetkien ylipääsemiseen. Lopultahan siinä on kyse siitä, että kun on mitä tapahtui, niin se on tapahtunut. Kyllä, tapahtunutta sitä ei voi muuttaa, niin se ainoastaan auttaa siihen tietynlaiseen hyväksyntään, että se on jo mennyttä elämää. Joo, ja mullahan oli sillä että se oli, totta kai saatat semmoisen, sitten kun äidin poismeno niin kun tapahtui, niin siinä mulla on pikkuveli, joka ei ole mikään kauhean pieni mies, mutta joka tapauksessa pikkuveli ja sitten isä, niin sä haet vähän semmoista roolia siinä, että sä yrität, mun ei tarvinnut heitä kannatella, en todellakaan, se on väärin, mutta sä otat sen roolin, että sä niin kuin kannattelet. Ja se mun oma prosessi, sitten totta kai vielä siinä oli se oma, sit kun mä lähdin toipuun tuosta omasta sairaudesta ja ajan myötä, niin lähdin prosessin, mä kävin pitkään mietin, että miten mä niin kuin saan käsiteltyä tämän asian, että koska se tavallaan se oli helppo lykätä vaan, nyt siirtää, mutta sitten mulla oli toinen kirja oli tulossa silloin. Ihan eri aihe. Ja muistan vielä, mä oltiin ystävän kanssa ajelemassa tänne VSOYlle ja siellä oli palaveri siitä tulevasta kirjasta ja mä heti aluksi sanoin, että
hei, mulla on idea, tehdään tämmöinen kirja ja tehtiin se ja se kirja on mulle niin kuin, se oli hauska, kun se tavallaan saatiin, BSO innostui heti, että tehdään se ja siinä oli sitten tosi hyvä se kirjoittaja ja mä 2-3 viikon välein me otettiin aina 1 päivä, milloin hän tuli mun tykö ja me puhuttiin. Mä sain puhua nämä asiat, käydä läpi ja välillä vähän kyynelehtiä ja puhua. Se oli mulle sellainen terapeuttinen, tosi, siis sen aikana mun oli helppo koska sitten kun mä puhuin, sitten tuli joku pätkä, niin tavallaan ei vielä valmista kirjaa, mutta mä luin sen ja mä muistan, kun mä sen kirjan sain sitten ensimmäisen kerran käteeni ja sitä ei tarvitse julkaistakaan silloin vielä, niin mä kävin ja sitten ensimmäistä kertaa silloin, mä kävin äidin haudalle ja mulla ei ollut semmoinen negatiivinen fiilis, vaan kun mä menin sinne, niin se oli tavallaan, se oli pitkä prosessi, mutta niinhän se on, että kyllähän aikahan on se, mikä siinä on se paras lääke, mutta sitten tavallaan kun sai puhua ja se oli vielä sillain niin kuin, kiitos Marikalle siitä, kun Marika kuunteli ja totta kai kuunteli mua, mutta siis ja sitten vielä osasi kysyä oikeita kysymyksiä. Ja sitten kun se on semmoinen turvallinen ympäristö mun omassa officessa, niin sitten kun vähän meni liian syväksi, niin pidettiin pieni tauko ja juotiin kahvit tai muuten vaan tauko, niin tässä jatkoi siitä. Se oli tosi terapeuttinen. En nyt suosittele kaikkialla kirjoja kirjoittaa, mutta puhuminen. Ja sitten tommosen ihmisen kanssa, joka ei taas tavallaan sitä liian läheltä, niin se oli kyllä tosi hyvä. Mutta pitkiä nämä prosessit, kun tällä jälkikäteen ajatellaan, niin kuin, että kauan kesti, että tavallaan niin kuin sen asian pystyi käsittelemään. Niin kuin mä tuossa sanoin, että en mä vieläkään ymmärrä sitä, mä ikinä ymmärtäänkään ja mä hyväksyn sen, mutta oli se auttoi tosi paljon. Hei, ihan nopea tauko ennen kuin palataan jakson pariin. Me Strongest Groupilla kasvetaan tällä hetkellä todella kovaa tahtia ja se tarkoittaa, että me palkataan lisää ammattilaisia myyntitehtäviä pariin. Mikäli sinun siis kiinnostaa oppia myynnistä, vaikuttamisesta ja bisneksestä, niin ota minuun yhteyttä jossain kanavassa. Hei kun takas jakson pariin. Yrittikö jotenkin ennen sitä tietyllä tapaa vältellä sitä tunnetta, mikä siinä taustalla oli ja siinä itsensä tietyllä tapaa pakotti kohtaamaan sen todellisuuden? Varmasti juuri tämä. Että siinä se oli pakko. Koska mä itse tuon, että mä haluan tehdä tämmöisen kirjan, mä haluan puhua nyt niin kuin asiat on, miten mä tunnen, miten mä koen. Niin siinähän se on niin kuin pakko antaa sitten tulla ja avata hanat ja antaa tulla sitä tekstiä. Mutta se oli just näin. Se on. Ja varmaan niin kuin, se on aika monessakin tapauksessa, enemmän tai vähemmän jokaisella meillä, niin meillä on jotain tunnetta, mitä me pakoillaan myös tiedostamatta. Ja sitten varmaan niin kuin se keskustelu, avoin keskustelu eri ihmisten kanssa mahdollista sen, että uskaltaisi kokea ne tunteet turvallisessa ympäristössä, että muuten niitä jotenkin pakenee jopa vuosikymmeniä huijatakseen itsensä. Juuri toi, niin kuin mitä mäkin sanoin, minkä säkin tuossa mainitsit, että kun siinä oli niin sanotusti ventovieras ihminen, mutta mulle turvallinen ympäristö. Kun me ollaan mun omassa toimistossa, niin se jotenkin loi sen. Ja totta kai vaikuttaa myös se, että miten mä kohtaan sen ihmisen, joka siinä on. Ei me nyt ensimmäistä, kun mä näen ekan kerran, ei me heti painettu syvään päätyyn, vaan mä sanon, että hän on aivan loistava kirjailija ja kirjoittaja ja toimittaja, millä tittelillä nyt mennäänkään, koska hän rakensi sen luottamus sitä ja minuun ja sitten se lähti siitä. Mutta se oli tosi niin kuin avaava. Auttava. Ja mietitään tuota teemaa, tietyllä tapaa tunteiden pakoilemista ja itsensä semmoista huijaamista siinä, että ei uskalla kohdata niitä todellisia tunteita, niin jos mietitään vaikka salitreenaamista, mikä on niin teikäläisen osaamisen ytimessä, niin on nähnyt jotain statistiikkaa, että tämmöiset miesten ulkonäköpaineet tällä hetkellä kasvaa ihan älytöntä vauhtia, että jopa niiden odotetaan olevan pian korkeampia kuin naisten ulkonäköpaineet. Niin mitä se koet, jos mietitään vaikka treenaamista, niin onko se osalle ihmisistä tietynlainen
tapa ainoastaan paeta sitä omaa heikkouttaan ja semmoista epävarmuuttaan sen taakse, että menee treenaamaan ja rakentaa itsellensä vahvan ison kehon, jolloin rakentaa ulospäin tietyllä tapaa semmoisen olemuksen, että minä olen tosi vahva, jolloin ei tarvitse ikinä kohdata niitä omia todellisia tunteita. Varmasti on. Kyllä ei varmasti, tuossa on totuuden siellä, mitä tuossakin hommassa. Onhan se ihan täysin niin. Ja kyllähän se niin kuin, nyt no tietysti mun on helppo niin kuin puhua siitä, mitä mä oon kokenut. Silloin kun mä aloitin salilla käymään niin kuin systemaattisesti, niin ei se fysiikka nyt häävi ollut, niin kuin totta puhuakseni, mutta sitten kun sä rupeat huomaamaan sitä muutosta, kehitystä, no ensimmäinen konkretiikkahan on voimatasojen nousu. Että kun sä tavallaan olet voimakkaampi, niin kyllähän se pikkusen enemmän sä röyhistät rintaa siinä kohtaa nuorena poikana. Ja kyllähän se niin kuin, kyllä mä niin kuin väitän aika pitkälle, että kyllähän se, jos puhutaan vahvasta, kovasta itseluottamuksesta, niin kyllähän se vaikuttaa se, minkälainen fysiikka sulla on siihen itseluottamukseen. Tietysti me voidaan puhua monesta eri asiasta. Me voidaan puhua vaikka, nuoret miehet yleisesti ottaen, niin myös esimerkiksi miten sun fysiikka, näin ajatellaan, siis välttämättä näin ole, mutta miten se vaikuttaa myös siihen, miten vastakkainen sukupuoli sinut reagoi, tai mahdollisesti samaa sukupuolta, miten nyt sitten itse kukin tykkää. Mutta kyllähän se vaikuttaa. Kyllähän se, niin kuin se, että jos me nyt lähdetään miettimään sitä, että minkälainen on ihanen miehen vartalo, millainen se on ollut, mitä se on nyt, mitä se on ollut vuosia sitten, satoja vuosia sitten, minkälainen se on. Niin kyllä mulla ainakin, kun mä näen esimerkiksi miehen patsaan, olisi sitten Suomessa tai maailmalla, aika usein se on kuvattu aika lihaksikkaaksi. Ja ne patsaat ei ole välttämättä tänä päivänä tehtyjä, vaan ne on tehty joskus aikoja sitten. Eli mikä se on se? Jokainenhan määrittää sen, mutta mikä semmoinen yleinen ottaen on se? Onko mies, en tarkoita nyt mitään kilpakehoa, mutta onko se sen lihaksikas? Onko se miehen niin kuin semmoinen ihane vartalotyyppi? Se osoittaa ainakin terveyttä enemmän kuin sen vastakohta. Niin nimenomaan. Että ja semmoista, että niin kuin ennen vanhaa on todennäköisesti pystynyt selviytymään tässä maailmassa, koska silloin se on vaatinut tietynlaista vahvuutta, kyllä. koska yhteiskunta on ollut ehkä vähän, ja niin kuin maailma, missä elimme silloin, niin on ollut vähän erilainen. Niin. Muovaako tämä nykymaailma sitten vähän pehmeämpää kalustoa? Niin. Miten se itse suhtaudut siihen? Ehkä tämmöinen, tämä oli mitä meinasin kysyä alkuun, että on tämmöinen sanonta, että vaikeat ajat luovat vahvoja miehiä, vahvat miehet luovat hyviä aikoja, hyvät ajat luovat heikkoja miehiä ja heikot miehet luovat vaikeita aikoja. Missä me mennään? Ollaanko me tällä hetkellä semmoisessa tilanteessa, että ajat on viimeiset vuosikymmenet ollut ehkä liian hyviä, jolloin miehistä yhtä kuin ihmisistä on saattanut tulla ehkä vähän liian heikkoja? Kyllä mä niin tuossa tietynlaista totuuden ja siementä kyllä näen. Että kyllähän niin kuin monet asiat yritetään tehdä vähän liian helposti tai helpon kautta. Ja se on mun mielestä niin kuin myös helppo peilata niin kuin urheiluun. Eikä pelkästään kehorakennukseen, vaan kaikkeen. Että kyllä ne talentit on talentteja, joo, mutta talentitkin joutuu jossain kohtaa sitä uraansa nostaa harjoittelumääriä ja keskittyä johonkin asiaan. Mutta tietysti niin alempana ne saattaa päästä helpommalla tiettyyn pisteeseen, mutta kyllähän se, niin kuin, jos otetaan se urheilu vaikka esimerkiksi, niin kyllä siellä niitä on, jotka on noussut sitten vaikka aika myöhäiselläkin iällä, kun puhutaan nyt superlahjakkaasta vaikka jääkiekkoilusta, niin ne talentithan löydetään jo hyvin nuorena, mutta sitten tulee niitä, jotka tuleekin sitten siellä lähellä aikuisien alkuvuosina, niin runttaa itsensä läpi, minkä takia
harjoitellaan enemmän kuin muut, panostetaan siihen, niin kyllähän se niin kuin siinäkin mun mielestä näkyy hyvin pitkälle sitä, että ja kyllähän niin kuin, jos mennään tuohon kuntosalimaailmaan, niin edelleen nyt taas tuntee itse hetkellisesti aika vanhaksi, mutta se määrä, niin kuin mitä esimerkiksi mä harjoittelin versus mitä tänä päivänä monet suosittelee, niin vähän on harjoitellut aika paljon enemmän. Että se, tavallaan siihen aikaan, kun mä aloitin, niin silloin oikeasti reenattiin aika paljon. Se on. Ja tämä niin kuin, varmaan tämä guote, kun se on otettu englannin kielestä, niin se on tosiaan, niin kuin puhutaan men, mutta sillähän tarkoitetaan todennäköisesti niin kuin ihmisiä. Ja todennäköisesti sillä tarkoitetaan niin kuin sitä mielen lujuutta tietyllä tapaa. Kyllä. Ja sen pystyy kyllä tunnistamaan, että ainakin itse tuntuu siltä, että semmoista tietynlaista totuutta tuossa on, että nykypäivänä saattaa olla paljon semmoista. On se niin kuin, no sanotaanko, niin vanha mä ehdottomaan, niin kuitenkin en ole siellä ehkä hankalimpiin aikoina, mutta olihan mullakin niin kuin esimerkiksi, mä halusin salille, ja mulla oli 7 kilometriä poljettava sinne salille. Ensin. Se niin kuin, ei ollut muuta vaihtoehtoa. Ja sitten kun mä halusin sinne, niin mä poljin sen 7 kilometriä. Ja sitten mä reenasin, polin takaisin, söin ja saatoin lähteä sitten vielä niin kuin futistreeneihin. Poljin taas sen 7 kilometriä. Eli tavallaan silloin eikä se ei ollut siis, se ei ole mikään niin kuin, se ei ollut mikään juttu, että vaan se oli niin kuin, se oli vaan se siirtymä sinne lokaatioon, missä tämä voidaan tehdä. Mutta tavallaan se, että onko nykypäivänä, onko kaikki kesät, talvet valmis tekemään sitä, vai tarviiko siihen kyydin? Niin, kyllä se jotenkin, kun kaikki tehdään helpoksi, niin sitten se kynnys tehdä ikäviä asioita, hankalia asioita, niin se nousee. On siis, toihan ei ole vielä mitään, mutta monethan tietysti on joutunut tekemään esimerkiksi pelkästään jo koulumatkaan aikamoista. Mulla se oli sellainen, tähän se olisi, kun mä kävelin kouluun, ei se ollut varmaan kun talvisinkin, olisiko ollut 1,5 kilometriä. Että se ei ollut paha matka, mutta monellahan se on. Varmaan tänä päivänäkin on vielä niitä, kellä se on, en mä sitä pois sano, mutta ennen vanhaan aika paljon pidemmäkin matkoja. Pelkästään se, että sä pääset tämmöisen perusasian pariin. Niin. Jotenkin tämä on niin mielenkiintoista tällä hetkellä tämä aika, mitä me eletään niin kuin tämmöisen yleisen ehkä keskustelukulttuurin puolesta, että mitä saa sanoa, mitä ei saa sanoa. Että ehkä tähän niin kuin saman teemaan viitaten, niin tuossa ihan muutama päivä sitten ehkä luvit uutisista oli tämä Elixia-kohu, missä Elixian, oliko se niin kuin spinning-ohjaaja tunnilla oli sanonut siellä, että nyt poltetaan kinkut pois ja ansaitaan seuraava jouluateria. Niin tämä kommentti, tämähän oli räjähtänyt, että tämä oli niin kuin todella toksista puhetta ja ihmeteltiin, että miten nykypäivänä liikuntaohjaaja saa sanoa näin, että tämä ohjaa semmoiseen tietynlaiseen syömishäiriöihin ja tämmöiset kommentit on pahasta. Niin miten, se olet itse tunnettu tietenkin oma tausta siitä, että sä sanoit ihmisille asioita suoraan, etkä peitellyt, etkä yritellyt jotenkin sanoa kivasti ja niin kuin saada ihmistä tuntemaan vaan olonsa hyväksi. Mä sanoit asiat niin kuin ne on, niin miten se jotenkin itse suhtaudut tämmöiseen nykypäivän keskustelukulttuuriin, missä pitää tosi paljon hyssytellä ja ei saa enää niin kuin sanoa asioita suoraan? No sen mä voin sanoa, että kun se on tämmöistä, niin kohta on turha kysyä keneltäkään mitään. Tai semmoisilta ihmistä varsinkaan, kellä on niin kuin oma mielipide. Eihän sitä sanota. Onhan toinen niin kuin ihan tämmöistä hallelujaa sentään. Mä tykkään itse siitä, että puhutaan asioista suoraan. Ja se, että niin kuin mua on syytetty, että mä haukun ihmisiä. Mulla on ihan sama, millaiset ihmiset on, mä en ikinä mene ketään haukkumaan, mutta jos minun otetaan yhteyttä ja sovitaan tapaaminen mun toimistolla, ja se ihminen tulee sinne ja se haluaa, sillä on joku syy, miksi se tulee sinne. Ja sitten kun arvioidaan sitä hänen lähtötasoaan, kuntoaan, niin onko se sitten kauniimmin sanottu, jos mä sanon, että te olette ylirasvainen vai onko hän lihava?
Ja se, että jos ei se ihminen hyväksy sitä totuutta, mitä hän on, niin eihän sitä työtä voida ikinä aloittaa. Koska tarkoitushan on siitä lähteä vain siihen tiettyyn suuntaan, että me saadaan se, hänellä on kuitenkin se muutoshalu, kun hän tulee sinne. Että se, että joo, nykypäivänä, en tiedä, saa sanoa mitä vaan, mutta nykyään saa myös sit loukkaantua joka asiasta. Että suora puhe on katoava kansanperinne kyllä. Ja niistä nousee aina niin kuin ihan julmettu haloo. Se on jännää, että sitten nämä ihmiset, nythän niin kuin viimeisen kuukauden aikana siis ollut just useampia tämmöisiä. Se hiihtäjäkin jotain. Hiihtäjä ja sitten oli se missitilanne, niin sitten nämä niin kuin ihmiset tosi kovasti mustamaalataan siitä ja ne joutuu semmoisen koko median keskelle, missä ihmiset hyökkää heitä kohti. Kyllä. Onko se sitten sallittua? Niin. Koska aika äkkiä se menee ja sitten taas voidaan luokitella vaikka kiusaamiseksi. Niin, nämä on jänniä näkökulmia. Vaikka se hiihtäjän kommentti siitä, olikin se, mikä se oli, Vantaan Mogadishu taisi olla, niin onko, jos me mennään tämmöiseen sananvapauteen, niin saako sanoa sitten vaikka niin kuin, mikä se on, Tampere on Suomeen Chicago ja sitten Lahti on Chicago ja Tampere on Manchester, niin onko nämä niin kuin myöskin... Niin kai siitä saa loukkaantua. Niin. Samalla lailla. Se on hurjaa, kun joskus on lukenut jotain tämmöisiä analyysiä, että mitkä niin kuin sanat on, joidenkin mielestä pitäisi olla kiellettyjen listalla Amerikassa, jota artikkeleja on niin kuin ihan käsittelemättömiä. Yksi oli esimerkkinä tämmöinen brainstorm. Joo. Se sana on kielletty, koska joku, kellä on niin kuin, jotain niin kuin aivojen kanssa ongelmia, niin se voi kokea sen loukkaavana, koska niin kuin hänellä on myrsky aivojen sisällä. Sitten jos oli joku, tämä niin meni ihan pahimpaan, että isä oli jonkun mielestä niin semmoinen sana, mitä ei voi sanoa, koska sitten jos jollain on 2 vaikka äitiä, niin sitten hänelle, joska isä, niin hän voisi loukkaantua tämä lapsi siitä. Niin, en mä tiedä, onko tämä, niin kun, jos tämä tällä jatkuu ja tästä vielä etenee, niin ei tämä maailma kyllä niin kuin parane paikkana. Tämän suhteen ainakaan. Että kyllä, joo, siis ei missään nimessä, eihän ketään tahallaan saa loukata, se on nyt selvä asia, mutta se, että nykyään tuntuu sitä, että täällä loukkaannutaan aika äärettömän helposti. Niin etsitään syitä loukkaantua. Nimenomaan. Onko yhteiskunta niin hyvä paikka, että halutaan löytää se merkitys siitä, että me löydetään joku vihollinen jostain? Niin onhan se, niin kuin, jos mietitään nyt vaikka Suomen niin kuin uutislähteitä, niin siellä oli tämä hiihtäjä ja siellä oli tämä Elixir, oli niin kuin isoimpana otsikkona, niin ei meillä sitten, kyllä meillä aika hyvin asiat on, jos ne on niin kuin niitä valtamedian niin kuin pääuutisia, niin kyllä mä uskon, että on myös isompia ongelmia meillä juuri tällä hetkellä, kun siellä muuta kuin nämä muutama lausunto. Se on käsittämätöntä. Siis jotenkin tuntuu, että nämä ei aina voi mennä niin kuin seuraavalle tasolle, mutta sitten tulee aina vaan uusi kohu, mikä tuntuu edellistä hurjimmalta. Että tämä niin kuin Elixir-kohu oli niin kuin yksi yllättävimmistä. Et niin kuin itse vaikka sitä miten miettii, niin en pystynyt näkemään, että miten se olisi jotenkin törkeää, toksista puhetta, että niin kuin liikuntaohjaaja sanoi, että hei, että niin kuin joulun jälkeen se on niin kuin aika normaalia, että jouluna syödään paljon, että hei, treenataanpa nyt, niin voidaan mennä hyvillä mielillä jatkamaan uudeksi vuodeksi vähän enemmän syömistä. Niin, mä en tosta saa niin kuin millään tavalla, jos mä olisin ollut siellä kyseisellä tunnilla, joka on aika absurdi ajatus, mutta jos olisin ollut, niin ei mulla olisi kyllä tullut paha mieli siitä. Niin. Niin, jos olisit ollut pitämässä sitä tuntia itse, niin todennäköisesti se kommentti olisi voinut olla vielä varmaan aika paljon suorempikin. No, paljon mahdollista. Kyllähän tämä niin kuin, onhan tämä semmoisia asioita, että kyllähän tämä laittaa niin kuin, pistää miettimään, että mihinkä sä lähdet, mitä sä sanot missäkin. Onhan tämä niin kuin, on tosiaan, kun on niin helppo loukkaantua asioista. Ja niin tuntuu, että se on vähän niin kuin sä sanoitkin tuossa, että tavallaan luetaan, mennään siihen aiheeseen, sitten löydetään sieltä se syy loukkaantua ja sitten loukkaannutaan. Tavallaan etsimällä etsitään niitä juttuja, sitten saadaan siitä. Niin ja kai siinä on tietenkin, mediallahan siinä on tosiaan iso vastuu, että niin ei se välttämättä todellisuudessa edes niin iso kohu ole. Mutta en tiedä, onko tuommoista, onko Elixia siis siitä niin kuin
saanut positiivista vai negatiivista. En tiedä. Käsittääkseni ainakin sen tietenkin varmaan nämä taas niin kuin vaikka somessa jakaantuu omille puolilleen ja kaikki näkee sen oman totuuden, mikä on yleisesti ottaen vain yksipuolinen, niin oma totuus oli se, että ihmiset syyttivät Elixiaa siitä, että Elixia ei uskaltanut olla sen oman liikuntaohjaajan tukena, vaan he heittivät hänet vähän niin kuin bussi alle. Että tämmöinen puhe ei ole meillä sallittua. No, niinpä tietysti. Mun on pakko myöntää, että nämä lööpit näin, mutta niin paljon sitä mielenkiintoa, että mä sen avaisin ja tutkisin, koska se aihe on jo semmoinen, että mennään semmoiselle alueelle, että Herran Jumala sentään. No se on kyllä just sitä Herran Jumala sentään. Ja kun tämä on niin kuin mielenkiintoinen teema, että vaikka tuo kommentti itsessään, niin jos me katsotaan mitä tahansa statistiikkaa Suomesta, vaikka niin kuin ylipainostatistiikkaa, niin se on ihan järkyttävän kovassa nousussa. Ja me ei voida mitenkään perustella, että se on millään tavalla hyvä juttu. Ylipaino ei ole hyvä juttu. Ei ole. Ja sitten jos kukaan ei uskalla sanoa ihmiselle suoraan päin kasvoja, että tämä ei ole ok, tämä ei ole hyvä, niin ei se hyvin lopputuloksiin johda. Jos mietin omaa elämän esimerkkiä, mä muistin, että mä olin lapsena tosi ylipainoinen. Mä jossain vaiheessa laihduin noin 30 kiloa. Ja se itselle merkittävä tekijä oli se, että mä olin armeijan kuntotarkastuksessa sinne niin kuin mennessä tai tällä niin kuin vuosi ennen kuin mennään inttiin. Niin se lääkäri sanoi mulle silleen, että hei Tomi, että sä oot niin huonossa kunnossa, että jos sä et laihdu tästä niin kuin merkittävästi, niin sä et tule todennäköisesti pääsemään armeijaan. Me olin koko elämän jotenkin vältellyt sitä totuutta. Me pukeuduin isoihin vaatteisiin, enkä uskaltanut puhua siitä kenenkään. Kyllä mä tietoisesti tiesin, että on huonossa kunnossa, mutta se tarina omassa päässä oli semmoinen, että no ei tämä nyt tilanne niin paha ole ja että ei elämä nyt niin huonoa tällä hetkellä ole. Että jotenkin sitä niin kuin huijas sitä omaa päätä eikä suostunut kohdata sitä totuutta. Mutta sillä hetkellä, kun ensimmäistä kertaa joku sanoi mulle päin naamaa, että hei Tomi, että sä oot niin huonossa kunnossa, että sä et pääse armeijaan. Mä rupesin miettimään, että ei helvetti. En mä tätä piti sanoa mun vanhemmille tai niin kuin kamereille, että mä oon niin lihava, että mä en pääse armeijaan. Puolessa vuodessa lähti 30 kiloa, elämä muuttui ja siitä tähän mennessä elämä on ollut täysin erilaista. Kyllä se niin kuin, mä tiedän voisiko sanoa, että nyt ei saa yhdistää näihin mitään näistä lööpeistä on tässä keskusteltu. Siellä nyt ei puhuta absoluuttisesti, mutta jos puhutaan mikä eniten niin kuin koskettaa, niin se totuushan se on. Se, että kun kohdataan se totuus, niin kyllähän se on se, mikä eniten sattuukin. Näinhän se menee. Että tommonenkin, niin sä tarvitset sen totuuden, että sä sait sen muutoksen aikaan. Varmasti se olisi voinut tapahtua myöhemminkin, niin muistakin syystä, mutta nythän sä kohtasit, sulle sanottiin päin naamaa se asia ilman kaunistelematta, eikä varmastikaan sanojalla ei ollut tarkoitus sinua loukata, vaan herättää, että hei oikeasti. Niin, se on ollut paras teko, mitä on tehty. Niin. Kyllähän se niin tuossa, kun puhutaan ylipainosta, niin mäkin olen niistä aikanaan aika vahvoja kommentteja antanut, ja sitten niin mulle on jopa lähetetty niin esimerkiksi veriarvoja, kun puhutaan voimakkaasti ylipainoisesta ihmisestä, ja ne on ihan hyvät. Hyvä, se on hemmetin hyvä. Mutta mitä otetaan sitten kaikki tukielimet, polvet, kun sä kannat semmoista, jos sä oot plus 150 kiloa, jossain kohtaa ne pettää. Ja onko se aika sitten, että se on 40-vuotiaana, kun ne pettää? Ei, mulla on ollut painoa aina paljon nyt aikuisienellä. Ja on vieläkin. Ja mä haluaisin tavallaan ihan hyvä, että jos se vähän lähtisi pois siitä, koska kyllä mä sen tunnen. Sä tunnet sen 50 kiloa, niin sulla on paljon kevyempi olla. Ja silti sitä on vielä vähän liikaakin, mutta kuitenkin niin eihän se pelkästään, sehän ei aina näy millään konkreettisena sairautena, vaan se, että kyllähän mä oon joutunut itse miettimään sitä ihan tosi paljon siitä kantilta, että mä oon nyt 50, mun pojat on 6 ja 8, jalkapallo on purru tosi vahvasti heihin ja kentällä pitäisi olla aina mahdollista. Ja sitten jos isä ei pysty siellä mitään enää tekemäänkään kohta. Että mun on pakko alkaa panostaa siihen puoleen nytten. Ja se ei tule siitä, että mun on pakko, että mä haluan olla mun lasteni kanssa siellä ja pystyä heidän kanssaan toimimaan. Ja se, jos mä painasin sen 150 kiloa, mitä mä oon plus painanut joskus, ei sitä tulisi mitään. Eli se, niin kuin, se fakta on vaan, että ei se ylipaino, se ei välttämättä näy missään verikokeissa, se ei näy siinä, mutta kyllähän se näkyy liikkumisessa.
Joo, on taas niitäkin, jotka on tosi ketteriä ja pystyy tekemään, mutta mitä sitten kun aika kuluu? Tällainen vanhana äijänä on hyvä miettiä tätä, kun on vähän jo perspektiiviä. Niin, jos me katsotaan niin kuin mitä tahansa statistiikkaa, niin kyllä se niin kuin vaikuttaa, että se selkeä ylipaino niin ei sanakaan niin kuin korreloi pitkäikäisyyden kanssa. Ja tietenkin nuorempana on välttämättä hankala ymmärtää sitä, että haluaisi elää oikeasti pitkään, mutta sitten kun alkaa sitä ikää olemaan, niin sitä saattaa ehkä miettiä eri tavalla. Niin jotenkin toki tilanne, että jos joku lähettää vaikka veriarvonsa sinulle, niin sehän on selkeästi merkki siitä, että hän ei vaan suostu hyväksymään sitä faktaa, että sitä ylipainoa on, vaikka se kaikki näyttää, että se ylipaino ei ole kuitenkaan lopulta niin kuin hyvä asia. Joo, kyllä mä uskon, että pohjimmiltaan kaikki sen ymmärtää. Se, että se ei ole mikään niin kuin tavallaan terveyttä edistävä asia, vaikka tällä hetkellä kaikki olisikin hyvin. Mutta ja mun puolesta jokainen saa olla just semmoinen kuin haluaa ja kokee hyvin. Ja sehän ei, niin kuin, mua on kritisoitu sitä, että mä olen haukkunut joskus ihmisiä rumaksi. En ikinä ole. Eihän se tee ihmisestä rumaa, että se on ylipainoinen. Mutta se, että se on ylipainoinen, niin se on fakta. Ei sitä voida. Jos mä sanoisin jollekin mun asiakkaalle, että hei, jos mä en kertoisi sitä, että hän on ylipainoinen, niin mä valehtelisin, mitä mä voisin hänen kanssa alkaa tekemään töitä. Ja jos multa se kysytään, jos minulta kysytään se asia, niin mä sanon, mitä mä näen. Ja jos nyt tullaan taas siihen, minkä sä oot kokenut silloin siellä armeijan tarkastuksessa. Jos ei se ei olisi ollut ammattitaitoinen lääkäri, jos se olisi sanonut sulle niin. Joku sanoi, että eikö se olisi kuitenkin pitänyt olla armollinen ja vähän hyssytellä. No, niin. Mutta se, että onneksi ei ollut. Miten se suhtaudut tämmöiseen tosiaan armollisuuteen itseä kohtaan, että siihen, että tosiaan varmaan se on tätä samaa, että ei uskalleta kohdata sitä totuutta, vaan pyritään löytämään niitä selityksiä ja välttelemään sitä tilannetta? Joo, tämä itse asiassa tämä armollisuus, ei sitä hirveän montaa vuotta, kun se tuli sillain pinnalle. Ollaan itselleen armollisia. Mun on niin kuin tosi vaikea. Mä tykkään vaatia itseltäni paljon, koska mä saan silloin tuloksia. On se sitten asia kuin asia. Mutta totta kai niin kuin, miten toikin on sillä, että totta kai jokaisenhan pitää olla armollinen itselleen, että sä ei voi vaatia enempää, mitä sä pystyt tekemään, muuta kuin tavallaan sitten, missä se menee se raja, että tehdäänkö mitään ja ollaan vaan armollisia. Mä ymmärrän, että toi on niin kuin, tai mun mielestä toi on niin kuin vaan niin kuin täysin väärin ymmärretty sana. Että moni on niin kuin, se armollisuus on monelle niin kuin vain keino olla tekemättä yhtään mitään. Niin, se on jotenkin usein varmaan tietää, että olisi hyvä tehdä jotain asioita, niin sitten se antaa joku semmoisen frameworkin siihen, että hei, no, olen vaan armollinen itse. Mutta sekin on tavallaan niin kuin se, että mikä on se vaatimustaso, minkä sinä itsellesi luot minkäkin asian suhteen. Mulla on hyvä, tämä on vaikka koulun käynti, ruotsin kieli. Siinä Jari asetti erittäin matalan vaatimustason itselleen ruotsin kielestä, enkä osaa sanan sieltä, sanan täältä. Mutta sitten on taas, mä jouduin, englannissa oli vähän samaa, mutta sitten tiettynä aikana, kun rupesin reissaamaan ja tavallaan, niin mä opin todella nopeasti, en ole mikään täydellinen, mutta pärjään englannilla täysin, koska mä vaadin itseltäni, että nyt mä haluan oppia sen. Ja mulle tuli valmentaja, kenen kanssa kommunikoituun englanniksi sun muut, niin tavallaan monessa asiassa niin kuin se, että kyllä mä näen sen, että jos jotain halutaan, niin silloin pitää itseltään vaatia, eikä olla vain armollinen. Se on, eikä tarkoita pelkästään koulunkäyntiä, mutta koulunkäynti on hyvä esimerkki, koska Suomessa nyt melkein jokaisen se koulu on käytävä. Ja kyllähän se niin kuin, se, että kuinka hyvin sä
vaikka valmistaudut jonkin kokeeseen, onko se vaan armollinen itsellesi vai oikeasti panostaksä siihen ja vaadit itseltäsi asioita, niin kyllä se lopputulos on jumalauta erilainen. Mä näen, että on armollisuuden taakse on vaan hemmetin helppo mennä. Ja kun kaikki, mikä on vähänkään merkittävää, niin se vaatii kovaa duunia. Ja kova duuni on harvoin pelkästään kivaa. Todella, ei ole, eihän se olekaan. Eihän se olekaan, mutta eikä sen pidäkään olla. Ei tämä elämä niin voi olla pelkkää kivaa. Tämä olisi tosi mahtavaa tämä elämä, jos taisi aamusta iltaan yhtä siemensyöksyä. Niin. Tämä olisi aika hienoa. Niin. Mutta ei se ole. Jep. Jos halutaan jotain. Tässähän tulee se, että hyvä esimerkki mun lapsuudesta on se, että mä olin, en tiedä olisinko mä olin joku vähän toistakymmentä. Mä sanoin kotona ääneen, että hitto kun mä haluaisin hampurilaisen. Hetken päästä mulle lyötiin rahaa, että ei muuta kuin käyt hakea. Se oli se 7 kilometriä sillä fillarilla sinne grillille. Hampurilainen, folion sisällä 7 kilometriä kotiin. Se oli aika kylmä, mutta mä sain sen hampurilaisen. Mutta mun oli siihen eteen tehtävä. Eikä sitä, että mä hyppään auton penkille ja mut viedään sinne. Ja se maistui ihan helvetin hyvälle. Mä muistan sen edelleen, vaikka se oli vähän viileä jo. Sä joudut tekemään jotain siinä. Tämä ei välttämättä paras esimerkki ole. Mutta se on esimerkki kuitenkin siitä, että mä sain sen, jos mä oon valmis tekemään sen asian eteen jotain. Kyllä se maistuu todennäköisesti siinä paremmalta kuin se, että oot maannut 12 tuntia putkea sängyssä ja tilaat Voltille ruoaa ja se tuodaan siihen. Se on ihan sama niin kuin rahasta on helppo puhua, että jos sä voitat jossain Eurojackpotissa vaikka nyt 1 000 000, puhutaan nyt 1 000 000. Sitten sä teet sen omalla työllä sen 1 000 000 ja sulla on se 1 000 000 tilillä tehtynä omalla työllä. Tai sä voitat sen noin. Niin kummasta sä pidät kiinni? Että onko se tavallaan se, että se, minkä sä oot joutunut tekemään töitä, uhrauksia, niin arvostatko sitä enemmän? Vai arvostatko sitä, kun tulee tosta noin? Mä sanon, että mulla olisi tietyssä iässä tullut se 1 000 000, niin se olisi mennyt aika kovaa vauhtia, koska miksi sä pitäisit sitä kiinni? Jep. Niin fiksu mä en olisi ollut sulla nuorempana. Se on jännää. Jotenkin tosiaan, kun sen tietenkin epämukavat tunteet kuuluu niin olennaiseksi osaksi jokaisen meidän elämää, semmoista miellyttävää elämää. Et Tony Robbins, ehkä tuttu hahmo, puhuu siitä progression equals happiness. Eli se, kun me kehitytään, me mennään eteenpäin, me opitaan asioita, niin se tuo meille sen tietynlaisen positiivisen merkityksen tunteen siihen elämään versus, että me ollaan paikallaan ja mitään ei tapahdu. Mutta sitten kun on tämmöisiä konsepteja nykypäivän maailmassa, ihmiset puhuu vaikka oman näköisen elämän rakentamisesta, niin harva suunnittelee tietoisesti sinne oman näköiseen elämään niitä ikäviä asioita, negatiivisia tunteita, vaan luodaan ehkä jonkunnäköinen mielikuva siitä, että tämä oman näköinen elämä olisi pelkästään semmoista, mitä jossain sosiaalisen median feedeissä tulee vastaan, että pelkästään niitä kivoja juttuja. Yksi käsite on tämmöinen, että elämä on leffaa. Olen tätä miettinyt paljon, että elämä on leffaa. Aina sanotaan, että elämä on leffa, kun tapahtuu hienoja asioita. Kuinka moni elokuva on sisällä vaan hienoja, hyviä asioita. Aina siinä on se draamankaari, niitä korkeita huippuja, matalia laskuja. Ja siitähän se niinku hieno elokuva syntyy. Siitähän hieno elämä syntyy. Kyllä, just näin. Nyt mennään sellaiselle alueelle, mikä voi herättää paljon keskustelua. Kun puhutaan, totta kai mulle hienoin asia elämässä on olla isä. En varmasti ole, kun yritän olla mahdollisimman hyvä isä lapsilleni ja heiltä ottaa oppia koko ajan. Mutta onko vanhemman tehtävä, yksi tärkein tehtävä on opettaa lapsille pettymyksiä. Niin onko tämä asia, että se saadaan se Lassi-Petteri pysyyn paremmalla tuulilla, kun sille ei tuoda niitä vastoinkäymisiä? Mitenkä se muovaa sitten sitä Lassi-Petteriä teini-iässä ei sanota vastaan, ei tehdä, ei tuoda pettymyksiä. Mitä kun se on aikuinen? Täällä on ollut useampi poliisihaastattelussa ja ollaan keskusteltu siitä, että mistä nämä tietynlaiset yhteiskunnan haasteet tämmöisen rikollisuuden osalta johtuu, niin sieltä on muutama poliisi sanonut sitä, että he kokee, että se on tämmöisen vapaan kasvatuksen seurauksia siinä, että
vanhemmat antaa vaan lasten kasvaa eikä uskalla asettaa niille rajoja, joka johtaa lopulta siihen, että ne vanhemmat pelkää niitä omia lapsiaan. He eivät uskalla sanoa niille mitä vastaan, jolloin se lapsi ajautuu siihen, että se ei koe sitä turvan tunnetta kotonaan, joka johtaa sitten siihen usein semmoiselle rikolliselle tielle. Ihan varmasti, koska kyllähän se, että mä oon onnellinen siitä, millaisen kasvatuksen mä oon saanut. Ja jo silloin en sitä ymmärtänyt, mutta nyt kun olen itse vanhempi ja näistä on paljon, silloin niin kotona puhuttiin, kun lapset oli niin kuin vielä pienempiä, niin ne rajathan on se rakkaus. Sehän on se. Ja kyllähän se niin kuin, tänäkin päivänä, kun mä menen jätkien kanssa kauppaan, kyllä heillä on aina ideoita, mitä ostetaan. Mutta sitten kun sä oot sanonut, että tänään me haetaan vaan ruokaa, me ei oteta mitään herkkuja tai mitään, niin näinhän mä sen naamasta, että nyt sankareita suomeksi sanottuna vituttaa. Mä näen sen. Mutta se, että hajottaako se ne? Ei todellakaan. Ja se, kun me on päästy kassan kautta autoon kotiin, niin se koko hommahan on unohtunut jo. Mutta ne on, tämä on taas ei välttämättä paras esimerkki, mutta näistähän se rakentuu se hetkellinen pettymys. Ei saakaan. Tai ei saa pelata pleikkarilla nyt. Tänään ei enää pelata. Miksei? No kun nyt ei pelata. Nyt tehdään jotain muuta. Nämähän on niitä, mitkä se rakentaa. Ja mä oon sitä onnellinen, että mulla oli tietyt asiat, niin kuin tyyliin joku kotityö, minkä isä määräsi, vaikka lumityöt. Niin ennen kuin ne lumityöt oli tehty, ei tehty mitään muuta. Niin kyllähän se opettaa myös sitä työntekoa itsellekin. Kyllähän niin kuin, mullakin se mun, niin kuin, minkä mä haluan panostaa paljon, on se, että miten mä rajaan mun työntekoni, koska se sana työ tarkoittaa sitä, että silloin ei tehdä mitään muuta. Se ajaa kaiken muun ohitteen ja mä oon sen karvasti kokenutkin. Mutta kuitenkin tavallaan, mistä nämä tulee? Lapsuudestahan nämä tulee mullakin. Entä työ tehdään ensimmäisenä. Ja jos sen voi tehdä tänään, niin tehdään se tänään. Ja vaikka se voisi jättää huomiselle, niin tehdään se nyt tänään pois alta. Koska huomenna voidaan tehdä jotain muuta sitten. Ja kyse on siis hyvin pienistä asioista kuitenkin, mitä mäkin lapsena, mitä mun niin kuin vastuualueelle laitettiin. Niin, ei ne tarvitse isoja asioita olla. Mutta jotenkin varmaan niin kuin vanhemmuudessakin on tullut, itse en ole vanhempi tässä vaiheessa, niin on hankala puhua tietenkään näistä kokemuksen äänellä, mutta mitä niin kuin aistii ja mitä lukee ja mitä puhuu ihmisten kanssa, niin että on semmoinen tietynlainen, että vanhempien pitää olla niin kuin semmoinen kaveri lapselle, mikä on tietenkin totta, että vanhempien pitää olla niin kuin lapsien kanssa kavereita, mutta todellisuudessa sen vanhemman tehtävä on asettaa se lapsi näiden pettymysten keskelle, asettaa ne rajat, luoda semmoinen ympäristö, missä lapsella on turvallinen kasvaa. Että ei ole vaan tarkoitus olla paras kaveri, jotta kaikki on helppoa ja kivaa. Kyllä mä oon tosta niin kuin tosi tarkka. Esimerkiksi vanhempi poika, niin kun mua kutsuu kaikki bulliksi. Jos hän sanoo bull mua kotona, niin mä en vastaa siihen millään tavalla. Ja me ollaan keskusteltu se hänen kanssaan läpi. Hän huomaa itse sen, se sanoo bull, ei kun isi tai isä. Niin sitten mä reagoin siihen, koska mä olen hänen isänsä. Mä olen hänen isänsä ja mä puhun edelleenkin. Mä oon 50 ja mä puhun isääni isäksi taikka, mutta en mä häntä etunimellä puhu ikinä. Jep. Ehkä tämä palaa siihen samaan lauseeseen osittain, mikä on se tosiaan, että vaikeat ajat luovat vahvoja miehiä, vahvat miehet luovat hyviä aikoja, hyvät ajat luovat heikkoja miehiä ja heikot miehet luovat vaikeita aikoja. Et se on sama tietynlainen teema kuin kaikissa näissä niin kuin puheissa ja niin kuin tässä yleisessä keskustelukulttuurissa, että se nykypäivän kulttuuri on aika semmoinen pehmeä. On. Kyllähän se joku, nyt mä en ole itse asiassa tämmöistä niin näitä, mun ei ole tarvinnut niin kuin omassa arjessani niin kuin miettiä näitä, että joku loukkaantuu jostain. Nyt tässä, kun me on puhuttu, niin olen miettinyt, että eikä se uskalla sanoa. Niin kuin, ja niin kuin, mä ymmärrän sen, että ketään ei saa loukata, mutta totuuden voi sanoa. Ja oman mielipiteen voi sanoa.
Niin on siinä aika paljon vastuuta sillä viestin vastaanottajallakin. Tai pitäisi olla. Niin, nykyään se puuttuu täysin. Lynkataan se, mikä joku sanoo jotain isoin äänin, kun taas sitten niin kuin itse siellä puolella, toisella puolella, niin heillä ei ole niin kuin mitään vastuuta. Tai miten asia kuullaan, miten asia halutaan ymmärtää. Koska sehän on niin kuin, kun mä oon niin edelleen kuitenkin ikään mä oon ollut sitä aikaa, että aina asiat puhuttiin naamatusten tai sitten puhelimella. Mä edelleen tykkään soittaa puheluita, koska mä voin siinä puhelimessa heittää jotain niin kuin tietyllä äänensävyllä tai naamatusten, joka voisi vaikka tekstiviestinä tai sähköpostilla voidaan tulkita, miten sä luet sen sieltä. Jep. Niin silloin sä tiedät, että se toinen ei, se reagoi siihen eri tavalla, koska eihän mä koskaan tiedä, jos mä kirjoitan jonkun viestin tai sähköpostin, jos sillä toisella onkin erittäin negatiivinen päivä ja se lukee sen ja se ottaa siitä itteensä, jos se on tavallaan tulkinnanvarainen. Mutta sitten tavallaan kun sä soitat tai näet sen, niin se ei anna sitä mahdollisuutta. Jep. Kyllä tämä niinku sananvapaus, onko sitä? Niin, onko sitä? Mitä se on? En ole itse aikaisemmin miettinyt tältä kantilta, mutta kun katsotaan näitä tilastoja siitäkin, että kuinka monet ihmiset niin kuin lähtökohtaisesti kaikissa länsimaissa voi huonosti niin kuin mentaalisesti, mikä on varmasti myös se, yksi iso tekijä on siihen tämä niin kuin yhteyden puute muihin ihmisiin. Ihmisillä on vähemmän kavereita, ne ei näe enää ihmisiä, on eristäytynyt kotiin, niin sitten jos sanotaan ihmiselle, että ole oma itsesi, ja silloin jos ihminen niin kuin on oma itsensä, niin silloin on yleisesti ottaen huomattavasti miellyttävämpää olla siinä omassa kehossaan, kun pystyy olemaan oma itsensä. Mutta minkälainen vaikutus tällä on tällä sananvapauden tietynlaisella rajoittamisella ja sillä, että me koko aika kontrolloidaan sitä, mitä saa sanoa ja mitä ei saa sanoa, niin siihen johtaako se semmoiseen, että ihminen poistuu siitä omasta luonnollisesta itsestään, rupeaa rajoittamaan oma itsensä, jolloin kohtaamiset ei myöskään enää tunnu mielekkäältä, joka johtaa sitten näihin niin kuin pahoinvoinnin lisääntymiseen. No kyllähän jokainen sen tietää, kun tavallaan on vaikka, mä väitän, että jokaisella ihmisellä on niitä, että on ollut aikanaan tosi läheinen ystävä. Sitten vuodet vie ja sitten törmätään ja sitten molemmat tajuaa, että ei meillä ole mitään puhuttavaa. Sitten me yritetään siinä niin kuin heittää sitä juttua. Onhan se kamala tilanne. Näinhän, eikä siinä ole mitään väärää pahaa. Näin vaan käy. Elämä vie. Mutta jos et sä uskallas niin kuin puhua, ja varmastikin, kyllähän siis onhan tämäkin niin kuin muuttunut, koska muuttunut pelkästään se, että miten ihmiset aikanaan, kun ne kommunikoi, ne oli aina joko puhelimella tai sitten sovittiin nähdään ja keskustellaan asiaa ja tavataan ja keskustellaan. Ja nykypäivänä, kun aika moni tapahtuu jo sillain, että ei olla enää fyysisesti paikalla, niin kyllähän sehän muuttaa sitä ihan älyttömästi. Mutta myös, se muuttaa myös kykyä keskustella, taitoa keskustella. Että niin kuin, Nämä on jänniä teemoja. Nämä on niin tietenkin moniulotteisia, ne liittyy niin moneen asiaan. Ja vaikka kun puhuttiin siitä niin kuin armollisuudesta ja kovasta työnteosta, niin se on samaan aikaan niin kuin jännää. Tuntuu, että yhä useampi ihminen nykypäivänä haluaa vaikka olla vaikka yrittäjä. Ja yrittäjyys tarkoittaa niin kuin hemmetin kovaa duunintekoa, sitä, että on valmis tekemään kovempaa, jos haluaa niin kuin saavuttaa asioita, haluaa rakentaa jotain merkityksellistä, isoa asiaa, niin se vaatii aika niin kuin kovaa duunintekoa ja semmoista epämukavien tunteiden käsittelyä, mutta sitten onko se jotenkin, että ihmiset huijaa itsensä eikä älyä, että niin kun, heti kun tulee niitä epämukavia tunteita, niin sitten lyödään vaikka se armollisuuden leima ja selitellään itsellensä. Että niin tuohon mä nyt voin takertua kyllä, jos puhutaan, niin että tänä päivänä sä haluat lähteä yrittäjäksi. Niin kyllä mä sanon, että kyllä se helpommin se raha tulee, kun sä menet ulkopuoliselle töihin ja hoidat sen työs hyvin. Se on varma. Kerran kuukaudessa tai kerran 2 viikossa sulle napsahtaa se. Kyllä se niin kuin se, että sä lähdet yrittämään, rakennat sen sun juttus, löydät sen, miksi se palvelu tai asia hankitaan juuri sinulta, eikä kilpailijalta. Joo, sä voit aina mennä hinnalla, mutta sekään ei ole se, koska silloin tuottoa se ei taas kannata. Mutta kuinka kovan työn sä joudut siihen tekemään ja kuinka monta
niin kuin, no omasta kokemusta, mua meni vuosia ennen kuin, saavutettiin semmoinen plus miinus nolla järkevä taso, että niin kuin pystyi elämään, mutta mitään ei jäänyt. Mutta että se rupesi sitten niin kuin menee siitä yli, niin sitä tehtiin kauan. Siis oikeasti. Mä aloitin kumminkin yhdessä valmennustyöt 90-luvun lopussa. Ja sitten kun enkä sano, että mä oon elänyt kurjuudessa, en mä sitä sano. Mutta sen mä tarkoitan sitä, että jos mä jaan kuukaudet, niin mä pystyin matkustelemaankin jo, mutta tavallaan ei sitä ollut koskaan missään niin kuin sillain puskuria reilu. Jos mietit, että mä aloitin 90-luvun lopussa nämä työt, 2010-2011 lähdettiin nousuun. Se on pitkä aika. On se pitkä aika ja on siinä, kyllä mä sanon, että kyllä se niin kuin vaatii, sitten tavallaan, kyllä siinä olisi monta kertaa ollut helpompaa se, että sä meet johonkin ja teet työs hyvin ja lähdet vaikka siellä etenemään. Mutta siis mä oon ehdottomasti yrittäjäluonne. Täysin samaa mieltä. Se realiteetti on kuitenkin se, niin kuin sanoitkin, että harva onnistuu, ainakaan nopeasti. Mutta nykypäivänä, kun katsotaan nuoria ihmisiä taas, niin se jotenkin aikajänne, missä ajatellaan, että asioita pitää tapahtua, pitää saavuttaa, niin se on tosi lyhyt. Me on itse viimeisen parin vuoden aikaa palkannut tiimiin varmaan vajat 100 henkilöä, ainakin 100 henkilöä. Ja siellä on niin kuin nähnyt ihan valtavan massan erilaisia ihmisiä, tämmöisiä tosi yrittäjähenkisiä, myyjähenkisiä ihmisiä, niin ihan vasta tuossa pari kuukautta sitten oli niin kuin muutama hyvä esimerkki siinä ihminen, joka oli olisiko ollut 20 ja tuli viestiä, että hei, mun tavoitteena on, että mulla on, oliko se 22 vai 23 ikävuoteen mennessä 3 vai 5 miljoonan nettovarallisuus. Ja tämä on niin kuin tosi yleistä, että niin kuin yritetään 2 vuodessa tai 3 vuodessa saada niin kuin miljoonien nettovarallisuus. Se, että kuinka moni siinä todellisuudessa onnistuu, niin se on niin kuin 0,00001% ihmisistä, mutta kun sosiaalinen media antaa tietenkin ymmärtää se, että jokainen 20-vuotias ihminen on yrittäjä, joka ajaa jollain Lamborghinilla ja joka matkustelee ympäri maailmaa ja on rakentanut semmoisen elämäntyylin, mitä niin kuin itsekin haluaa rakentaa. Joo, ei siis, onhan niitä hyviä onnistujia. No, ja se on hieno seurata ja mulla lähtee niin sanottu legendaarisesti hattu päästä kyllä. Tiedän itse sen polun, mitä se on, mutta kyllä näin on, nopeat nousut yleensä nopeita laskujakin. Että kyllä se, niin kuin, ne on aika paljon käsikädessä. Sä teet nopeasti jotain, niin kyllä se sitten, silloinkin sä oot tosi onnellisessa, harvinaisessa asemassa, että sä pystyt tekemään sen nopean nousun. Kyllä se yleensä se lähtee, se pohja on luotava kaikessa. Taas on helppo, mä aina vertaan paljon kehorakennukseen, että sä et sinne parhaille lavoille me hetkessä, sun pitää luoda sitä pohjaa täällä näin, jauhaa ja siihen tarkoittaa vuosia. Ja sitten sä lähdet sinne. Ja kyllä se sama niin kuin bisneksessä on se, jos sä haluat vakaan, vahvan yrityksen, omavaraisen yrityksen, missä ei ole ulkopuolinen rahoitus, niin kyllähän se vaatii töitä. Ja sitten kun se on siellä, niin totta kai sittenhän se tilanne muuttuu vähän helpommaksi. Se on täysin sitä. Me ollaan itse tämä oma yritys, niin me tulee tammi-helmikuun vaihteessa 3 viikon päästä 4 vuotta täyteen. Ja me ollaan siinä, nyt viime tilikaus tehtiin 2,2 miltsiä liikevaihtoa. Ollaan kasvettu tosi nopeasti, niin sen tietää, että miten helvetisti se vaan vaatii duunia. Ja sitten jotenkin varmasti ulkopuolelta ihmiset ajattelee kaikki, että se on niin kuin helppoa ja kivaa. Mutta sitten se, ja kaikki niin kuin haluaa yleensä saavuttaa näitä asioita bisneksen puolella tai niin kuin salin puolella tai mikä onkaan. Että me ajatellaan, että tämä on se, mitä me haluan ja haluan jotenkin sanottaa ja ymmärtää, että haluaa niitä vaikeita asioita, haluaa mennä niitä kohti. Mutta sitten se on itsekin joutunut reflektoimaan, että ne hankalat asiat on muuten ihan helvetin hankalia asioita. Että silloin kun on sen kasvun keskellä ja on sen hankaluuden keskellä, niin se tuntuu oikeasti hankalalta. Niin moni siinä tilanteessa, kun se on siitä oikeasti hankalaa, niin silloin on vaan helpompi hypätä jonnekin muualle. Onhan se niin kuin kaikessa elämässä. Sulla tulee se haasteongelma, niin sehän on kaikista helpointa, jos sen pystyy sivuuttaa. Mutta kun elämässä niitä tulee, mitä sä et voi sivuuttaa. Bisneksessä niitä tulee, mitä ei voi sivuuttaa. Ei niitä vaan voi. Niitä tulee.
siis business, missä mä oon mukana, niin siihen vaikuttaa globaalit asiat. Globaalit asiat vaikuttaa suomalaisen rahan käyttöön. Niin Ukrainan sota, mitä helvettiä mä voin tehdä Ukrainan sodan puolesta, että se loppuisi? Joo, tai koronavirus. Mitä mä voin tehdä, että salit laitetaan kiinni? On ongelma, mutta sekin, että miten puhutaan siitä, että me oltiin silloin tosi nuori sali, juuri avattu periaatteessa. Mutta se taas, että meillä oli kumminkin niin kuin vahva pohja siihen, minkä päälle se sali on tehty, niin meitä ei haitannut nämä rajoitteet sun muut. Tai haittasi, joo, mutta se ei aiheuttanut toimenpiteitä. Mutta ongelmahan sekin oli. Kyllä niitä tulee. Edelleen on helppo tässä sanoa näillä vuosilla, että tietysti voisi ajatella näin, että tämä on aika ikäväkin tiedostaa, että sulla tulee ongelmia, haasteita elämässä, koska niitä tulee. Bisneksessä, omassa elämässä, terveydessä, parisuhteessa, kaikessa. Niitä tulee. Niitä tulee. Niin tavallaan onko tässä mitään järkeä, kun niitä tulee? Mutta ne kuuluu. Niin kuin sä sanoit, ne kuuluu hyvään leffaan. Niin. Sitä me olemme täysin mieltä, että se niin kuin hyvä elämä on niitä huippuja, on niitä tosi matalia hetkiä, koska ne matalat hetket tekee ne hyvät hetket merkitykselliseksi. Mä oon luennoinut sillä että elämä on sinuskäyrää. Ja siinä vaiheessa, kun se menee tasaiseksi, niin se ei ole enää elämisen arvosta. Hauska tietenkin esimerkki se, mitä sanoit, että jos elämä voisi olla 247 ja 365 pelkkää siemensyöksyä, niin se olisi miellyttävää, mutta sitten lopulta voi miettiä, että olisiko se miellyttävää, koska silloin siellä ei olisi niitä niin kuin tosi matalia laskuja, että tosiaan se niin kuin hyvän olon aina tekee se hyväksi, että siellä on, se oot kokenut myös sitä negatiivista, että aina on pakko olla hyvä, jotta totta hyvä kai. Ja paha. Totta kai. Se, että jos sun elämä on pelkkää siemensyöksyä, niin mutta kun se on niitä vaikeita hetkiä, välillä jopa vähän kyynel tirahtaa, ja sitten kun se lähtee siitä, niin sehän tuntuu vaikka, ja sehän on niin kuin kaikkein hienointa, että kun sulla on tarpeeksi kauan, menee asiat huonosti, sulla on haasteita, sä taistelet niiden kanssa. Sitten sä saat yhden pienen, ihan pikkuriikkisen asian, joka vähän niin kuin, siellä on yksi auringonsäde osuu suhun, niin sä oot kuin lottovoittaja. Sä nautit siitä pienestä asiasta, jota normaali, siinä tilanteessa kun kaikki menee hienosti, niin sä et reagoi siihen, sä et huomaa sitä. Niin, tämähän on just sitä leffaa. Se on vähän niin kuin pitkän talven keskellä ollut 2 kuukautta pimeä, tästä tulee 10 minuuttia aurinko sinun kohti. Joo. Niin kyllä siitä niin kuin osaa ottaa enemmän irti silloin, kun sä oot niin kuin päivästä toiseen semmoisessa aurinkoissa lämpimässä säässä. Niin sitä nauttii aivan eri tavalla. Kyllä. Ja se tekee elämästä niin kuin merkityksellistä. Juuri se rakentaa. Sanoit tuossa, että silloin kun itse treenasit kovaa aikaisemmilla vuosikymmenillä, niin se treenikulttuuri oli myös hyvin erilainen. Et silloin oikeasti treenattiin kovaa ja oikeasti tehtiin kovaa duunia. Niin miten sä näet, että se on muuttunut tässä vuosikymmenten mittaan? Joo, no monellakin tapaa. Siis ihan silloin alkuaikana se oli aika askeettista touhua. Enkä tarkoita, että sen pitäisi olla sitä, koska koko skene on muuttunut, kuntosalit on muuttunut. Eli mä tuossa yksi päivä just puhuttiin jätkien kanssa, ennen kuin oltiin reenaan, että miksi ei ollut tämmöistä salia, kun mä olin Primessa. Miksi ei ollut? Oliko se, en mä tarvinnut sitä silloin, eikä tarvinnut, mutta totta kai kun nykypäivänä on, laitteet menee eteenpäin, niitä kehitellään, kaikki paranee, joka on ihan luonnollista. Mutta niin kun, mä en tiedä, tämä on ollut tosi hyvä tämä meidän keskustelu. Ehkä mulla on vähän mielipide muuttunut. Siinä, siis nyt tämä on tosi nopeasti, enkä tarkoita, mutta sitä, että onko vain niin kuin tavallaan siellä kun nyt puhutaan siitä esimerkiksi kuntosalimaailman siitä tietystä ryhmästä, ei puhuta kuntoilijasta, niin
onko vain se evoluutio vienyt muokannut ihmistä vain pehmeämmäksi? Silloin oliko mentaalisesti kovempia ihmisiä aikaisemmin? En tiedä. Voisin olla varmaan molempia puolella. Koska niin kuin dietit ei ole nykypäivänä, ne ei ole koventunut. Silloin tehtiin jopa semmoisia jopa järjettömiä ja pysyttiin kumminkin niin kuin siinä sapluunassa, mitä oli päätetty. En tiedä, siis tämä oli nopea, vaan tänään kun on keskusteltu, niin on paljon avannut myös niin kuin, tätä näin just vaikuttaa, koska kyllähän se ajat muokkaa. Ajat muokkaa. Niin kyllä siinä varmasti on, tai varmasti itse en tiedä. Ainahan on yksilöitä. Jep. Nyt ei tarkoiteta, kun me puhutaan tässä nykypäivänä reenaajista, niin se tarkoittaa, että se tarkoittaa jokaista. Aina on yksilöitä, joka vahvistaa vaan sitä poikkeusta, mutta tavallaan sitten taas tuossakin näkee, että tekee paljon töitä, niin edelleen sillä työnteolla kumminkin mennään. Niin. Et siinä on varmaan, voi olla totuutta ja sitten toinen niin kuin näkökulma on varmasti siihen se tietynlainen tieteellistäminen, että me ollaan opittu enemmän treenaamisesta, opittu enemmän kehosta, että mikä on oikeasti hyväksi, minkälainen treenirytmi ja meillä on kaiken näköisiä laitteita, millä me pystytään mitata nukkumista ynnä muuta, niin sen tieteen ja datan pohjalta me pystytään tehdä ehkä parempia päätöksiä, mutta ehkä sitten siinä voitaisiin ajatella sitä, että osalle sekin antaa sen tietyn saman armollisuuden teeman, että sitten, että hei, että nyt oli niin kuin 10 minuuttia liian vähän unta tänä yönä, jonka takia tänään ei kannata treenata. Niin, ja onko se sitten kuitenkaan, tämä on ihan totta, mitä sä sanot, tämä allekirjoitan paljon, mutta sitten kumminkin niin kun meillä on tiede täällä ja meillä on käytäntö täällä, niin onko se aina? Mä en tässä rupea puhumaan, mulla on monta esimerkkiä, että on tehty ratkaisuja, jota ihan päinvastaan, miten tiedät sen asian tulkitsisi tai miten sä voit tulkita, miten se pitäisi tehdä, niin se on kumminkin johtanut hyvään lopputulokseen. Onko jotain esimerkkiä? No esimerkiksi, vaikka nyt ei nyt mennä tarkempaa, mutta esimerkiksi dieteistä, kalorimääristä, treeniasioista, miten tieteellisesti sä tuotat eniten voimaa, niin sitten kun on tehtykin toisella tapaa, niin hups keikkaa yhtäkkiä voimatasot onkin korkeammat. Eli jos me mentäisiin, jos se, mä en tähän asiaan ota enempää kantaa, kun mä tiedän, että nykypäivänä tässä on erittäin fanaattisia ihmisiä, mutta jos me tulkitaan tiedettä, niin miksi kukaan treenaisi millään tavalla eri tavalla, miksi kaikki ei tekisi sillä samalla tavalla, ja se on kirjoissa kansissa, niin miksi on valmentajia? Miksi ei kaikki tee sillä yhdellä tapaa, kun se on tieteellisesti paras tapa tehdä? Niin, ja ihmiskehokin tietenkin on niin monimutkainen systeemi, että tiedänkin yksilöllisyyskin tulee vaikka mun maailmassa, nyt tästä saa joku loukkuuntua, mun mielestä meillä on 2 ihmistyyppiä olemassa, ja niin siinä on ero, mutta sitten kyllähän se niin kuin, mutta toi on mielenkiintoinen keskustelu, koska mä en jaksa tästä nykysukupolvien tietäjien kanssa lähtee, he tekee mitä tekee, mä toimin mitä mä toimin. Totta kai luotan tieteeseen, mutta mulla ei ole semmoista silmitöntä suhdetta siihen. Niin. Ja se on varmaan, kun ei ole... Mä muuten myös kokemukseen niin, aika paljon. Niin just se, että se intuitio ja kokemus on kertynyt sinne täysin eri tavalla verrattuna niihin ihmisiin, jotka on oppinut sen tieteen pohjalta. Kyllä. Ja tiedehän on vaan totta, kunnes me kehitetään parempaa tiedettä ja me löydetään, että ei asia ollutkaan ihan näin mustavalkoinen, mitä me ajateltiin. Nimenomaan se, että onhan totta kai semmoisia paljon asioita, mitkä voidaan todentaa, mutta sitten taas on niitä, mitkä ei mene just sillä lailla. Niin, näin se on. Välttämättä. Niin. Koska sehän olisi, eihän mulla olisi mitään virkaa esimerkiksi, jos puhutaan siitä, että mä valmennan kehonrakentajia, jos se on se yksi ja ainoa tapa tehdä. Niin, näin se on tietenkin, jos on ihan niitä top-ihmisiä, kehonrakentajia, niille pitää olla paljon tarkempaa kuin sille peruskuntoilijalle, että miten sitä rakennetaan. Utti, kun oli vieraana. Se oli hyvä jakso. Joo, se mun mielestä oli hauska se alku, kun puhuttiin siinä ihan alkuun, että minkä yhden vinkin hän antaa semmoiselle nuorelle
joka on menossa salitreenaamisen pariin, niin se vinkki oli siinä, että heitä puhelin pois, äläkä mene ikinä TikTokiin. Koska se TikTok antaa niitä vääriä ohjeita ja lopulta ne parhaat tulokset tulee niiden ihan perusasioiden pohjalta. Joo, mulla yksi Suomen valtamediasta kävi haastattelemassa mua tässä muutamia päiviä sitten ja oli myös tämmöinen, että anna joku vinkki, niin kehotin olen pois sosiaalisesta mediasta. Koska kyllä niin kuin, mä muistan sen, kun itse meni salille, sä et tiennyt mistään mitään, sä aloit vaan tekemään. Se helvetti opetti parhaiten. Siihen aikaan ei ollut, tiedätkö, niin kuin, ei ollut ihmiseskeltä kysellä. Sitten kun sä vähän rohkenit, sä katsoit salilla, kello oli vähän isompi hauvis, että anteeksi, mikä olisi hyvä liike tälle ja tolle lihakselle. Sitten sä kertoi, sitten sä rupeat jauhaa niitä. Ja niin kuin taas sitten päässä sait itse lisää tietoa, niin kyllä se sieltä löytyi. Ja se, että tässä on nyt 30 vuotta taaplattu sitä polkua ja vieläkin mä haluan niin kuin löytää asioita, mitä voi tehdä vielä paremmin. Ja sehän on se juttu siinä. Niin, sehän se on. Oppiminen on kehittymistä ja se, että kehittyminen vaatii oppimista. Niin, ja se luo sen merkityksellisen tunteen, että elämä menee hyvän suuntaan, kehittyy, oppii, niin kuin puhuttiin. Kyllä. Kyllä se niin kuin, lopulta se tuntuu, että niin, se taas edelleen ne ihan huiput, top 1%, niillä on täysin erilaiset asiat, mitä heidän pitää tehdä. Heidän pitää optimoida paljon eri asioita, mutta suurimmalle osalle väestöstä todennäköisesti riittää, kun optimoi ne aika perusasiat. Tekee niitä perusliikkeitä, syö sitä perusterveellistä ruokaa riittävästi. No niillähän se on itsekin lähdetty. Eihän se nyt sitä, että montako liikettä mäkin jauhoin Valkeakoskella Apian uimahallin alakerrassa. Se oli monitoimitalja ja prässi ja reisioinnuskoukista. Siis ollutkaan montaa. Ja kun ei tiennyt mitään variaatiota, niin niitä tehtiin. Ja kyllä niillä saatiin tuloksia. Niin, näin se on. Ja kyllä se niin kuin monessa asiassa, että silloin kun siitä on semmoinen hauska meme-kuva, missä on niin kuin semmoinen graafi, että se lähtee tuolta alhaalta, sitten on siellä ylhäällä hetkeä, ja sitten se tulee taas alas. Niin siinä, että kun lähtee jonkun uuden asian pariin, niin sulla se keskityt niihin aika perusasioihin. Sitten kun sä oot hetken, vaikka pari vuotta tehnyt sitä asiaa, niin sulla on se tunne, että sinä tiedät paljon asioista ja sinun pitää tehdä, vaikka salitreenissä sinun pitää tehdä näitä erikoistekniikoita ja sinun pitää syödä jotain 15 eri lisäravinnetta samaan aikaan, jotta se kehityt, koska ilman niitähän tästä ei tule yhtään mitään. Sitten kun sä menet siitä taas se vaikka 10 vuotta eteenpäin ja opiskelet niitä asioita, niin sä huomaat niin, että lopulta tässä olikin kyse aika perusasioista. Se on niin kuin tuntuu, että se on se oppimispolku aina kaikkialla. Mutta kyllähän toi pätee niin kuin kaikkeen. Se niin kuin, mulle on niin kuin 3 asiaa tärkeää elämässä ollut aina treenaaminen, business ja sitten niin kuin perheparisuhde. Niin kyllähän siellä ne tietyt lainalaisuudet on kun sä unohdat sen kivijalan, niin sitten se menee, se homma ei enää toimi. Niin, näin se on. Miten tämmöinen määritelmä, oma ajatus menestyksestä on muuttunut tässä viimeisen vuosikymmenen aikana? Joo. Varmaan tuossa, mistä me keskusteltiinkin, mikä oli aika iso muutos, oli ne, mitä tapahtui silloin 2019. Ja kyllähän me helposti niin kuin menestyminen, onnellisuus, me määritetään sillä, että paljonko meillä on paukkua tilillä tai paukkua jossain. On se sitten jossain sijoituksessa, missä tahansa. Niin kyllä se on, niin kuin, se on muuttunut täysin. Et niin kuin, mistä mä, niin kuin, kyllä se terveyden merkitystä sä et ihan turha tulla mulle kenenkään sanoon, joka on täysin terve ihminen, sen arvoa sä et ymmärrä ennen kuin sä oot sitä menettämässä. Se on niin kuin, totta kai kaikki ymmärtää, että terveys on tärkeää, mutta silti me toimitaan sitten paljon, mikä ei meidän terveyttä edistä. Enkä tarkoita nyt mitään ylensyömistä, mutta valvotaan liikaa, tehdään niin kuin monia asioita, monella tapaa. Mutta sitten kun se tapahtuu, että sä oot siinä, että nyt ison asian edellä, sit sä tajuat sen merkityksen sillä, että merkityksen unelle. Ja nämäkin on hauskoja asioita,
mä edelleen mulla tuppaa unohtuu. Mä joudun itseäni muistuttaa. Tämä on se, niin kuin, mitä mä haluan tulevaisuudelta ehkä eniten. Mä haluan totta kai tehdä mun lapset onnelliseksi. En sillä, että mä olen heidän kaverinsa, vaan mä haluan taata heille, niin kuin, tehdä heidän kanssaan paljon asioita. Mutta mä haluan myös itsekkäästi, myös itselle hienoja niin kuin kokemuksia vielä taata matkustamisilla, millä tahansa, mitä tahansa, mutta mä haluan, mun niin kuin yksi ehkä isoimpia niin kuin projekteja on se, että mä annan itselleni aikaa. Teen mä sitten mitä tahansa, koska viime vuodet se on sitä, kun mulla on aikaa, niin mulla on läppäri tossa ja mä paukutan meneen, avaan 7-up-pöydäkin ja juon sitä. Ja sitten kun on se sixpack juotu, niin sitten pidetään tauko. Ja eikä se, mä oon nauttinutkin siitä. Mutta mä huomaan sen, että nyt mä haluan, totta kai paljon vaikutti nyt lähellä olleet tapahtumat siihen. Mä oon itse ymmärtänyt, että mä olen siellä, joka on asiat ajanut lunastuksiin. Mutta se, että niin kun, haluan myös olla itsekäs. Ja kyllä mä koen niin, että se, jotta voi olla epäitsekäs, niin se vaatii itsekkyyttä. On hankala olla se paras versio muille ihmisille, omille lapsille, omalle puolisolle, jos ei itse ole tyytymätön oman itseesi, ole tyytymätön oma elämääsi. Et niin kauan kun priorisoit niitä omia tarpeita, jotta sulla on itsellä hyvä olla, niin on huomattavasti helpompi olla hyvä ihminen muille. Mun ensimmäisen kirjan ehkä isoin sanoma on, että sä et voi rakastaa ketään. Sä et voi ottaa rakkautta vastaan, jos et sä rakasta itseäsi. Ja tuossa sä muotoilit sen vähän toisella tapaa. Ja mun mielestä ihan totta. Täysin samaa mieltä. On se, jos on itsellä semmoinen olo, että ei täytä niitä omia tarpeita, niin on sitä koko aika vähän semmoinen inhottava olo. Ja sitten kun on inhottava olo, vähän semmoinen stressaantunut, niin kyllä sitä tietää, minkälaista energiaa välittää sille toiselle ihmiselle, kenen kanssa on. Eli toisin sanoen mua tullaan näkemään vielä enemmän Nokia-areenalla ja Tammela stadionilla, koska se on mulle, se on vaikka se on sitä hälinää, mutta se on mulle sitä, niin kuin, missä mä pystyn unohtamaan kaiken. Hyvä urheiluviihde. Niin. Parasta mahdollista. Näin se on. Ja helppohan näitä niin kuin asioita aina näissä keskusteluissa viisastella, mutta se on hyvin inhimillistä tosiaan, että se aina niin kuin unohtuu sit siellä arjen keskellä nämä asiat, mitä tässäkin puhutaan, että me tiedetään, että se raha ja menestys ja kaikki tämä niin ei tuo sitä niin kuin lopullista täyttymyksen tunnetta, mutta helposti siellä omassa arjessa se usein sitten menee siihen. Mutta se vaatii semmoista pysähtymistä, pohtimista. On, ja kyllähän se raha, se mahdollistaa taas niitä asioita. Mutta miten se, että nämä saa menee semmoisessa hyvässä balanssissa, se on se, mitä mä haen. Kun mä tykkään tehdä bisnestä ja mä haluan tehdä rahaa, en mä sitä sano. En mä rupea jeesustelemaan tässä näin, koska se on ihan fakta. Mutta miten mä saan ne asiat balanssiin? Sitä mä haen tulevaisuudessa. Niin. Ja se ei ole sitä vain, että vähennä töitä. Ei se mene niin. Kun ei se mene niin, se olisi taas niin helvetin helppoa. Mutta se, että miten mä järjestän ne asiat, että kysehän ei ole siitä, että jos mä nyt kuvitellaan, että mä oon yksin kotona ilta. Kun mä etin jonkun hyvän matsin, mitä mä rupean katsomaan telkkarista, mä niin helvetin helposti keksin syyn, miksi mä avaan läppärin. Jopa, mä oon niin naurettava pelle välillä, että mä menen sieltä jopa katsomaan telkkuohjelmat. Niin kuin mä en voisi katsoa niitä sieltä telkkarista suoraan. Jep. Ja sitä kautta mä pääsen näkkiä vilaseen tuolta, mitä on tuolla järjestelmässä tapahtunut, ja katso, tuossa on yksi, mä vastaan sen. Ja sitten se menee vaan siihen, että vähän sähköposteja ja vähän sitä ja tätä. Eli tavallaan se vie, mutta tämä on se, mistä mä haluan eroon. Se, että sä oot mulla asiakkaana ja sä oot laittanut illalla mulle viestin vaikka 10, niin ei sun tarvitse saada sitä sinä iltana sitä vastausta enää. Sä et todennäköisesti edes oleta, että sä saat sitä vastausta. Se ei ole vielä mikään akuutti kysymys. Jep. En voisi allekirjoittaa enempää. Ihan täysin sama. Itse elän eri vuosikymmenellä, on syyskuussa täyttänyt itse 30 ja painin täysin saman haasteen kanssa itse. Että on niin helppo kotona aina avata läppäri nopealla asialla ja yhäkin se nopea asia muuttuu 2 tunniksi, 3 tunniksi työntekoa. Sanotaanko näin, että silloin vielä kun ei ollut lapsia, niin se oli helpompaa. Sitten tavallaan niin kuin tällä jälkikäteen ajateltuna, niin kyllähän
se on niin, mä jopa itse sitä niin kuin pidin semmoisena, tai niin kuin on ymmärtänyt, että se oli semmoinen pakopaikka. Sä menet pakoon sitä häslinkiä, mitä ympärillä on avautuu, ja sun on helppo sanoa, että hei, mä teen vähän töitä. Niin sä poissuljet ne tärkeimmät, mitä sulla on siinä, kun sun pitäisi olla siellä häslingissä vaan mukana, nauttia niistä. Ja sekin, ei se, niin kuin mä haluan olla parempi vanhempi, mä haluan olla parempi isä, niin ei se helppo ruutu ole. Se on hemmetin raskas ruutu. Sitten niin kuin myös pitkän päälle, mutta se on oikeastaan ainoa asia, mitä mä tiedän, on se, että saattaa olla sellainen huono päivä. Teillä on siellä kotona ollut superhuono päivä ja sitten kun ilolla mennään nukkuu ja sitten se pikkusankari sanoo pari sanaa, niin siitä tuli fantastinen päivä. Se on niin kuin käsittämätön se voima. Että tavallaan kuinka sä sitten niin kuin pystyt unohtamaan sen, että siellä on päivällä mennyt hermot 10 kertaa ja ihan karsee päivää. Niin kuin siinä mielessä. Niin sitten yhtäkkiä niin sanotaan hyvää yötä, Isi, mä rakastan sua, niin oho, hieno päivä. Sain olla lasten kanssa. Niin, ja kai sitten taas ihmiset, taas kun puhutaan tästä elämänleffaa ja oman näköistä elämästä, niin jotenkin helposti luodaan semmoinen mielikuva, että se hyvä elämä on niitä isoja juttuja. Upeita lomamatkoja ja hienoja autoja, paljon rahaa, mitä se tietenkin, en itse yritä valehdella, itsekin pidän niitä tosi merkityksenä, nautin matkustaa ihan valtavasti koko aika, jahtaan tietenkin myös menestystä bisneksen puolella, tykkään yrittämisestä, niin mutta sitten lopulta niitä tärkeimpiä asioita elämässä on niin hyvin, hyvin, hyvin pienet asiat. Tuommoiset. Sä tulet oppiin sitten, kun sulla on toivon mukaan. Mä oon sanonut siis, tässäkin nyt joku voi loukkaantua, mutta mä toivon, että jokainen mies pääsee kokeen sen, mitä siellä synnytyslaitoksella tapahtuu. Ja jos joku ei halua lasta, niin sitten se on hänen asiansa, mutta toivon, että sä tuut kokeen sen ja sit sä tuut ymmärtää sen, minkä mä ymmärsin liian myöhään. Kun mä ajattelin, että nyt pitää kehittää jotain helvetin erikoista, että mä saan pojille hyvän fiiliksen ja niin poispäin, että tehdään jotain kivaa. Kivointa on se, että mennään takapihalle ja otetaan put-futis iskamen maaliin. Sitten ne roikii menee sitä palloa, yrität estää sitä, yrität torjua niitä. Se on niinku parasta. Tai sitten niinku mennään hienosti syömään johonkin, tai sitten vaan mennään käymään hakemaan jätskille, mennään kesällä jätskille. Ne on hienoja juttuja. Hyvin, niinku, ne ei ole mitättömiä, mutta tavallaan niinku, sä lähdet rakentaa niin paljon enemmän, mutta sitten mikä niitä parhaita hetkiä on, niin ne on just tommosia. Olla läsnä. Olla läsnä. Ja se samahan, kyllähän se parisuhteessa on sama asia. Aina voi hienoja reissuja rakennella ja tiedä, mutta sitten kumminkin aika usein se tärkein asia on se, että sä oot ja kuuntelet ja oot läsnä. Niin, sepä se. Ja sitten kun niitä hienoja asioita on lopulta niin kuin aika valtavasti ympärillä. Niin kauan kun me ollaan siellä oman päämme sisässä, niin on hankala huomata. Kyllä. Päivässähän voi tulla hyvän fiiliksen se, että sä näet, että joku avaa toiselle oven, odottaa, että joku vanhempi ihminen kävelee vaikka siitä voi tulla hyvä fiilis, mutta tai sitten just joku tämmöinen lasten kanssa, puolison kanssa tapahtuva pieni juttu siellä päivän aikana, mutta silloin kun me ollaan niissä työajatuksissa tai muissa omissa ajatuksissa, niin on niitä tosi hankala huomata. Pienillä asioilla on tarpeeksi, kun niitä koostuu, niin tulee tosi merkittäviä asioita. Tai helposti ne pienet asiat jää huomaamatta tai tekemättä. Niin, näinhän se on. Niin lopulta hyvä elämä on pitkä liuta, hyviä päiviä ja mistä hyvä päivä koostuu, niin lopulta niistä tunteista, mitä siellä käsittelet sen päivän aikana ja mistä ne tunteet tulee, niin nehän tulee tavallaan niistä tapahtumista, mitä siinä itsessään päivässä tapahtuu, mutta tapahtuma itsessään ei ole hyvä tai paha, vaan sinä itse luot sen merkityksen. Kyllä. Onko tämä tapahtuma hyvä vai paha? On, ja niin kuin puhuttiin, niin ne hyvät päivät korostuu, kun on niitä huonoja päiviä. Niin hyvä päivä on, kun on hyviä tunteita ja huonoja tunteita. Niin. Nimenomaan. Niin. Sitä oikeaa elokuvaa. Niin, näinhän se on. Se on hieno elokuva. Se on. Mitä muuta haluat seuraavalta vuosikymmeneltä? Joo, no
ei siis. Onko jotain unelmia? No ei. Miten mä sen sanoisin? No, totta kai niin mä haluan niin siis eikä varmaan, vaan se tärkeää, että mä saan seurata lasten elämää, olla siinä ja nähdä vielä mä haluan nähdä sen kaaren, mitä he elää, heidän haasteensa kohdata heidän kanssaan ja yrittää sitten selittää näitä asioita, kun se elämä niin kuin tuntuu, että se kaatuu. Mä oon niin kuin tyytyväinen siis. Tämä voi kuulostaa nyt tosi tyhmältä niin kuin se, että tässä on kumminkin niin kuin juuri tapahtunut avioero, että mä oon elämäni tyytyväinen. Kyllä mä tietyllä tapaa mä olen tyytyväinen tähän tilanteeseen kuitenkin siinä mielessä, että mulla on erittäin hyvät välit vielä lasten äidin kanssa, niin ex-vaimoni kanssa ja niin kuin, mulla on asiat kumminkin niin kuin hyvin. En mä tiedä. Ehkä sanoa, että mä haluan elää. Olla läsnä. Olla läsnä ja elää ja kehittyä nimenomaan siinä läsnäolossa. Siis pointtihan on se, että sä et ennen pysty sitä, niin sitä läsnäoloa parantaa ennen kuin sä ymmärrät sen. Ja mä oon ymmärtänyt sen. Nyt mä yritän saada sen käytäntöön. Se ei ole helppoa, mutta mä oon nyt varmaan siinä leffassa, siinä kohdassa, kun tämä haaste on tullut ja nyt ruvetaan sitten niitä käytännön asioita tekemään. Niin, sepä se. Oispa nämä asiat, mistä puhutaan, niin jotenkin helppoja oikeasti ymmärtää tai ainakin elää todeksi. Mutta se, että mä oon siitä ylpeä, että mä ymmärrän sen. Mä tiedän sen, mä tiedostan sen. Jep. Mutta se, että seuraava steppi on, että mä saan sen käytäntöön. Niin. Ja sitä työstetään. Se voi olla tämän seuraavan vuosikymmenen projekti. Ja sekä ei tule ole varmasti 247-365, vaan se on niitä hetkiä, että pystyy muistuttamaan yhä useammin itseään, että aina mikä tässä on todellisuudessa tärkeää. Kyllä, ja ehkä tähän nyt tällä kliseisesti täytyy olla itselleen armollinen ja antaa niitä hetkiä, että saa naputtaa sitä konetta oikein kunnolla. Niin, näinhän se on. Pitää olla armollinen, jos ei ole läsnä. Niin. Näin se on. Hyvä. Ihan mahtavaa. Tämä oli aivan loistava keskustelu. Iso kiitos vierailusta Ilmiössä. Kiitos. Vielä semmoinen loppu, että onko jotain, mitä on tulossa lähiaikoina tai mihin ihmisten kannattaa suunnata, jos on haluaa kuulla teikäläisen juttuja enemmän? No ei sosiaalisessa mediassahan mä oon tosi huono siinä. Saattaa olla aika jaksoa, että musta ei kuulu yhtään mitään, mutta kun mä koen, että mun elämässä paljon tärkeämpiäkin asioita kuin se. Sitten on jaksoja, milloin mä taas aktivoidun. Mutta tuoltahan siis, jos muun haluaa yhteyttä, niin sitä kautta saa, taikka sitten ihan tuolta Pulsoolaus, eli Bau-maailmasta, niin siellä meillä valmennukset pyörii ja mut saa tavoittaa sieltä. Ihan mahtavaa. Käykää ottaa tilit seurantaa ja pistäkää kommentteihin, mitä ajatuksia jakso herätti, ehkä mitä tunteita olette pakoilemassa siellä omassa elämässänne ja ei muuta kuin lähtekäähän treenaamaan ja iso kiitos tästä ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moikka!